Tervetuloa kuuntelemaan tai katselemaan Miehen mieli -podcastia. Tänään meillä on spesiaalijakso, sillä se on nauhoitettu yhteistyössä Velivoiman Miiskan ja Sielunrunoja Teron kanssa Velivoiman omalla podcast-studiolla. Me mentiin podcastissa todella syviin aiheisiin, taakkasiirtymiin, siihen miten sodat on vaikuttanut Suomessa miehiin ja heidän kykynsä ilmaista ja kokea omia tunteitaan, miten se näkyy meillä seuraavilla sukupolvilla ja miten nämä kollektiiviset miesten haavat voidaan mahdollisesti eheyttää. Me ei vältytty meidän podcastista itkulta eikä myöskään ilolta ja on yksi parhaimmista jaksoista, mitä mä oon omasta mielestäni nauhoittanut. Pieniä äänen häiriöitä voi jossain kohtaa podcastissa esiintyä, koittakaa kestää. Mutta muuten podcastia sponsoroi edelleen Puhdas Plus ja Ancestral Living Finland, jonka nettikaupasta saa 10% alennusta koodilla Miehen mieli. Joten nauttikaa podcastista ja laittakaa tykkäyksiä, kommentteja ja muuta, jos tämä osuu ja uppoo. Okei, okay. Let's go. Hei, tervetuloa podcastin pariin. Meillä on spessu meininki. Meistä on Tero ja Viljami, ja te pääsette suoraan meidän miesten viikonloppuun mukaan käytännössä. Mitä äijät? Mitäs tässä? Meno on hemmetin hyvä. Kiva, kun saadaan nauttaa täällä sun himassa. Saadaan, kiva, kun pääsit tulemaan täällä sun himalla tekemään tätä miesten viikonloppuun. Tämä on hemmetin hieno paikka, missä me ollaan. Joo, etuoikeutettu fiilis olla näin huikeiden ukkojen kanssa täällä luonnon keskellä ja ollaan ytimessä. Kyllä. Ollaan tekemässä jotain tosi hienoa. Ja ei pelkästään hienoa itsemme tähden, vaan vähän joku isommankin asian äärellä. Just näin. Joo, aika mässä studio ollaan saatu pikkuhiljaa kassaa pienen säädön kautta. Eka kertaa meillä on 3 kameraa, meillä on 3 erilaista mikkiä. Tämä on tämmöinen niin kuin DIY, niin kuin tee se itse ja pro-meininki niin kuin kohtaa, mä sanoisin aika hyvin. Ja, respektit Miiskalle tästä säädöstä. Mäkin tätä podcastia nyt tehnyt kohta 4-5 vuotta, niin sen minimi-effortilla, kun mä näen, miten Miiska käyttää tunnin aikaa siihen, että me saadaan kaikki kuvakulma, vaikka nikit. Mä ajattelin, että vau, että hei, nyt ollaan niinku upgradeattu tämä homma niinku korkeammalla tasolle. Jep. Joo, ja tämä on, niinku, on se mun maagi-arkkityyppi, magician-arkkityyppi, joka osaa mennä kyllä aika yksityiskohtiin, että meillä on niinku tossa kamera, jne. Joo, mutta hyvä meininki. Nyt on freshi olla. Honestly, jännitti jotenkin. Mua usein jännittää. You know, ehkä ihmiset monesti näkee musta semmoisen niin kuin tosi hönkäsen ja itsevarman minun, ja se on siellä. Mutta tosi monesti, kun mä teen jotain isoa juttua, olisi joku iso työpaja tai iso retriitti, tai näköjään niin kuin, okay, podcast äijien kanssa. Me ollaan vietetty tosi upeita viikonloppua, mutta nyt heti kun me ollaan menossa painaa rekordiin, niin kuin hermosto menee vähän kierroksille. Mut ei se mitään. Se on niinku, se on sitä juttua. Right, mä aina puhun siitä, että tehdään vaikeita asioita, ja se yksi iso pointti on se, että alkaa tulla se CV siitä, että on tehnyt niin paljon niitä vaikeita asioita, että tietää, että okei, nousee tuntemusta kehossa, mutta pystyy niinku maadottaa sen, menee sitä kohti, ja tietää, että voi luottaa itteensä, koska on selvinnyt niin monesta isosta jutusta, right? Et se on niinku, se on mulle sitä. Ja jos kyllä mäkin huomaan, että semmoinen niinku stressikertoin nousi, mutta sitten tässä on oikeastaan kiva tässä podcastissa se, että kun me annettiin sulle semmoinen päävetovastuu, niin sitten mun ei tarvitse miettiä sitä, että mä vaan luotan siihen, että mä voin uida täällä niinku näissä keskusteluissa kaikissa, mitä meillä on mukana, että sillä lailla. Kiitos siitä, että kiva, kun otit kopin tästä vastuusta, että kaikki pressuudet sulle sitten, että tästä menee hyvin tämä koko homma. Näin se on. Ja mullahan on ollut niin kuin, siis nautinto nähdä, kun sä
sä oot laittanut hommia kuntoon ja Viljami on uinut. Mutta mä oon vaan kellonut tässä näin. Mutta en edes uida. Mä oon vaan kellonut ja ajatellut, että mitä täällä tapahtuu. Niin. Hieno juttu tapahtuu. Mä oon hieno, että mä saan olla osana sitä. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta me ollaan täällä myös, niin kuin, meillä on myös syy, miksi me ollaan täällä obviously. Ja kaikki menee takaisin Viljamiin. Viljami on tehnyt muutakin kuin vaan, no oikein sakelluit, mutta Viljami on tehnyt muutakin kuin vaan uinut ja chillannut. Vai ultimaattisessa Viljami on se, että me ollaan tässä. Haluatko sä kertoa yleisölle, että joo, mistä puhuu? Mä voin kertoa, ja tämä kokonaisuus lähti liikkeelle oikeastaan aika pitkä aikaa sitten, ja se varmaan tämä syntytarina voisi mennä niinkin pitkään kuin 7 vuotta sitten. Ja vaimo tuli raskaaksi, ja tultiin lääkärin luota, ja tämä lääkäri kysyi ensin, että haluatko tietää, tuleeko tyttö vai poika? Ja sitten kyllä me halutaan tietää, ja se oli, että poika on tulossa, ja se jotenkin kolahti minua tosi kovaa silloin, että okei, että musta tulee isä pojalle, ja mun täytyy näyttää sille niin kuin miehen malli, että miten täällä ollaan mies. Ja sitten niin kuin siitä heti seuraavana niin kuin palana olisi, että en mä tiedä, miten ollaan mies, että mitä se miehenä oleminen on. Ja siitä lähti semmoinen pitkä mun tutkimusmatkani tähän miehisyyteen ja mensworkkiin ja Suomessa ja sitten jonkun verran tuolla Euroopassa. Ja sitten sitä kautta mä päädyin semmoisiin tapahtumiin, jonka Tanskassa on järjestetty kuin European Men Gathering, jossa on erilaisia miestyöohjaajia ympäri Eurooppaa saman asian äärelle. Osaksi selvittämässä sitä, että mitä se miehenä oleminen on, ja osaksi myöskin sit auttamassa toisia miehiä tietyissä jutuissa, mitkä ne on itse händlännyt. Ja siellä sitten jossain kohtaa mulla tuli mieleen, että miksei Suomessa ole tämmöistä samanlaista. Tanskassa on meillä tämmöinen samanlainen tapahtuma. Ja siitä se sitten lähti pikkuhiljaa prosessoitumaan mun päässä, että millainen se tapahtuma voisi olla. Sitten mä tajusin aika nopeasti siinä kohtaa, jossain kohtaa, että mä en halua tehdä tätä yksin. Että jos me tehdään niin kuin miestyötä, niin nimenomaan tehdään toisten miesten kanssa. Ja sitten mä rupin tässä aikaa kulunut miettimään, ketä ne miehet on ollut. Ja sitten jossain kohtaa mä tajusin, että mulla on ystäväpiirissä miehiä, kenen kanssa mä haluan tehdä tämmöistä juttua. Ja sä on vai ei ole? On. Kyllä sä oot mun ystäväpiirissä, kun mä voidaan hyväksyä se tässä kohtaa. Tässä kohtaa joo. Sitten mä kirjoitin visio, mä oon tehnyt erilaisia visioharjoituksia, mulla tuli visio, että mä halusin tämmöisen festari. Ja sitten se on myöskin, että mä halusin miesten ryhmän, miehet, jonka kanssa mä voin rakentaa sen. Että se on sama aika, että samalla kun tehdään tämä koko festari, niin tämä on tämmöinen kasvuprojekti niille, ketä on sitä tekemässä. Ja sitten mä kysyin Miiskalta, mä kysyin Terolta, että hei, että mulla olisi tämmöinen visio, Mies 2.0-festivaali, että kiinnostaisiko lähteä messiin. Ja sitten tässä me ollaan. Hell yeah, tässä me ollaan. Yes. Joo, joo. Ja mäkin olen niin pitkään rukoillut, kun on grainannut vain yksi velivoimaa ja yksin tätä missioa. Että silleen, että vitsi, että olisi niin kuin projekti, missä saa niin kuin tehdä yhdessä. Ja että se velivoima on jo siinä niin kuin luomisprosessissa. Että se ei ole yksi, vaan että on äijiä, joihin voi luottaa, joiden voi kasvaa. Ja yksi juttu, mikä mulle on tässä niin upeeta, mikä näkyy mun mielestä kaikissa, mitä me tehdään, on se, että no mun mielestä sanoisin kauniisti, mitä sanoisin käytit, mutta tämä ei ole niin kuin joku muotti tai joku juttu, mitä me on laita joku maski päälle, vaan me oikeasti eletään tätä ja me tehdään sitä työtä itse jatkuvasti koko ajan. Ja me niin kuin hengitetään tätä. Tämä ei ole vaan silleen, että hei, että me nyt tehdään joku tämmöinen juttu, vaan niin kuin tämä on meille sydämen asia, jota me eletään ja hengitetään. Ja tämä on, mitä me tehdään koko ajan, niin kuin miten mä oon kokenut sen, mitä me nyt vaikka tehty tälläkin viikonlopulla meidän puheluiden, meidän projektin niin kuin edistämisen lomassa koko ajan on semmoista miestyötä. Joo, ja se oli niin kuin sen yksi semmoinen niin kuin ydinkysymys, mihin mä halusin, että se osuu muutamaan niin kuin visioon samaan aikaan. Mä joskus kirjoitin, me tehtiin itse asiassa täällä semmoista visioharjoitusta, mutta se liittyy siihen, mä tein sitä joskus aikaisemmin jo, ja mä haluan olla ystävien kanssa, miesten kanssa, jonka kanssa mä voin tehdä yhteisiä projekteja, mä voin kasvaa niiden kanssa ja keskustella kaikesta maan ja taivaan välistä, niin kuin syvimmistä huolista ja murheista ja iloista ja kaikesta,
Ja sitten mä ajattelin, että voisiko me yhdistää se, että onko tyyppejä, ketkä haluaisi sitoutua siihen, että se on sama aikaan, kun me tehdään tämä projekti, niin kuin ulkoinen projekti, me samalla kasvetaan itse. Me kasvetaan siitä, että me opitaan toinen toisiltamme. Me tehdään erilaisia harjoitteita, kaikki, jotka niin kuin vahvistaa meitä, mieltä, selkeyttää meitä. Ja sitten myöskin peilataan sit kaikkea hyvää ja sitten myöskin tietysti meidän varjoja toisistamme. Ja sitten mulla on niin kuin erittäin niin kuin kiitollinen siitä, että mulla on kaksi tämmöistä äijää, jotka on sitoutunut tähän samaan projektiin. Mitä te sanoit, että toi on ollut, tiedän ja tunnen Viljamin pitkältä ajalta ja tiedän, miten paljon sä mietit asioita, miten paljon sä niin kuin rakennat siellä omassa maailmassa niitä struktuureja, mietit kaikkia suhteita ja metatason juttuja. Silti mä luulen, että säkin oot yllättynyt jo nyt, että miten niin kuin meidän kolmen tavallaan ne omat laadut, millä me ollaan tässä ja miten me täydennetään toisiamme, niin veikkasin, että säkin oot yllättynyt. Ja mä luulen, että me ollaan kaikki yllätetty siitä, miten hienosti me ollaan esimerkiksi tänä viikonloppuun käyty juttu läpi, ja miten hienoja peilipintoja me ollaan tässä toiselle. Me niin kuin yleensäkin miestössä se on äärimmäisen kaunista olla se peili toiselle ja nähdä se peili siinä toisessa myös. Pitää niin kuin kertoa siitä, että mitä me Teron kanssa tehtiin niin kuin ihan käytännössä. Kun me lähdettiin tuolta ajaa Poriin, me lähdettiin tänne 1,5 tuntia, pari tuntia. Molemmat tuli omasta elämästä, oli vähän ressi, oli sitä, tätä, toisella on sitä ja toisella tätä, niin me tehtiin tämmöistä miestyössä jakamista autossa. Toinen puhuu, toinen jakaa ja sitten toinen antaa feedbackia sen takia jakamisen jälkeen. Tehtiin tätä joku tunti ennen kuin me tultiin tänne, niin se ei ole niin kuin toimeet siihen niin kuin sen jonkun todellisen miestyön äärelle. Mä kuuntelen Teroa, mä en tuomitse Teroa, mä oon vaan siinä läsnä, kun Tero jakaa. Sitten Tero tekee saman mulle. Ja vitsi, tuli hyvä olo siitä, että oli sillä, että ei mua stressaa niin paljon enää. Hei, mä oon tässä Teron kanssa. Meillä on jotain voimaa jo yhdessä, kun me tultiin tänne. Joo, ja se just se mun ehkä semmoinen supervoima tai kulma on herkkyys. Mä sanoinkin sulle siinä, että kun me oltiin tehty se jakokierros, sä ajoit ensin 10 minuuttia. Mä sain antaa sulle palautet, sä voit itse kommentoida. Mä tein toisinpäin. Se ensimmäinen ikään kuin kuori oli, tai kerros oli kuorittu pois. Sitten kun alettiin toka kerta, niin tuntui heti kehossa sellainen niin kuin lämpö ja sydämessä lämpö, että okei, nyt me päästiin molemmat niin kuin jollain tavalla riisumaan jotain kovuutta itsessämme. Ja se oli tosi, tosi tärkeää, se oli todella paikallaan. Sen jälkeen, kun me puhuttiin, niin me päästiin heti jotenkin, tai me päästiin äärimmäisen kivasti linjaan itsemme kanssa siinä matkalla, kun me tultiin tänne. Ehkä jaan vielä myöskin sen, että sitten kun me tultiin tänne, niin me ajateltiin sitä, että eka päivä kun me tullaan, niin ei me tehdä tätä projektia vielä, vaan me tehdään oikeasti sitä työtä, että me oikeasti ei vaan puhuta, että me nyt ollaan tekemässä joku festivaali, että autetaan miehiä sitä ja tätä. Me autetaan ensin itseämme. Me tehdään sitä työtä, me alettiin tehdä ja tehtiin yhtä. Me jaettiin, me käytiin saunassa avannossa, tultiin yhteen, kuunneltiin toisiamme ja sitten koko projekti lähtee paljon paremmalla höykällä eteenpäin. Näin se on. Ja pitää tehdä, mitä puhuu. Sille practice what you preach on ehdottomasti tärkeä arvo. Mun pakko säätää tätä mikkiä vähän häiritsemään. Säädä vaan, kuule. Alas. Okei, parempi. Hei, eli me ollaan täällä, me tehdään tätä festaria. Me ollaan 3 miestä, jotka on niinku lähtenyt miestyyn polulle Abisliakaan itse, mutta sitten myös kuuluu vahva kutsumukseen ja myös ottanut isoja askeleita sen eteen, että me jaetaan sitä. Mikä on se aukko yhteiskunnassa tai Suomen mies kollektiivissa, mitä aukko tai tyhjä kohta tai ongelma, mitä te olette nähneet ja mikä on saanut teidät? Abisli, sä jaoit siitä, että okei, sulle tuli poika ja sä hiffasit, että sä et tiedä, mitä on olla mies, mutta mitäs tässä kollektiivissa? Mitä aukkoa te olette lähtenyt täyttää, kun te olette lähtenyt tälle palolle? No, mä voisin ottaa kopi siitä ja sanoa sen, että
No, ketä on kuunnellut mun podcastia tai mun juttuja tietää, että Jordan Peterson on vaikuttanut sikana muhun ja hänen ajattelunsa. Ja sehän on nyt ilmiselvä, että oli hänestä mitä mieltä vaan, mutta että hän on niin kuin kulttuurillinen ilmiö ja hän osuu johonkin tyhjiöön. Ja tosi paljon ihmiset seuraa sitä, koska hän puhuu johonkin paikkaan, mikä selkeästi on semmoinen, että tästä tarvitsee puhua. Ja mä olen hyvin tietoinen siitä, että mä en ole mikään Jordan Peterson, että mä oon ihan Lehtosen Viljami ja mulla on omat lahjani ja haasteeni. Ja sitten mä mietin, mitä mä voin tarjota siihen, niin kuin jotain, koska se, musta tuntuu, että se aukko on todella syvä. Ja sitten siihen voi mennä tosi syvälle, että kuinka syvä se aukko on. Et mä näen, että se on jopa niin kuin uskonnollisen syvä aukko. Että siellä on semmoinen tietynlainen niin kuin maskuliinisen Jumalan prinsiippi, mitä me koitetaan niin kuin löytää uudestaan. Mutta niin kuin pinnallisemmalla tasolla, niin kyllähän tämä nyt tosi selkeä, että täällä on paljon miehiä Suomessa, jotka on tosi hukassa. Että ne ei tiedä, että miten täällä pitäisi olla. Meillä on kulttuurillisesti miehet ovat tietyllä tavalla todella ahtaalla, koska vanhat mallit ei toimi enää. Vanha suomalainen miesmalli on jäänyt jalkoihin sinne, että mitkä meidän nykykulttuuri on. Moni on hukassa sen kanssa, että mihin mä laitan mun aggression energia, mihin mä laitan mun seksuaalisuuden energia, ja saako niitä ylipäätänsä edes ollakaan. Niin mä kuvittelisin, että se aukko, mihin mä vastaan, niin mä just ehkä koitan sitä teoreettista metatasoa siinä, että millaisia rakenteita me tarvitaan, millaisia tarinoita me tarvitaan, millaisia yhteisöjä me tarvitaan, jolla me voidaan löytää takaisin siihen niin kuin sen miehen essenssin luo, että mistä me saadaan se voima, se juuri, täällä Suomessa. Mä haluan kysyä sun lisää. Mitä on semmoiset jotenkin arkkityyppiset miestraumat tai haavat, mitä me voidaan nähdä Suomessa? Suomessa on varmaan niin kuin kaikkein selkeimmin semmoinen puhumattomuus tunteista, että meillä ei ole yhteyttä meidän tunteisiin. Se on niin kuin semmoinen yksi selkeimpiä. Siihen on niin kuin monta syytä. Tietysti muutama sota tuolla aikaisemmissa polvissa. Sitten myöskin teollistuminen ja se, että pojat eivät olleet enää isänsä seuraajia niin kuin duunissa. Niin meillä on katkennut se vanhojen miesten ja nuorten miesten yhteys. Että ei ole ollut kukaan näyttämässä sitä mallia. Ja sitten tietysti siellä on tosi paljon niinku traumaa siitä, että ei ole tunteista puhuttu. Ja se on niinku tosi iso suomalainen miesten trauma. Ja sitten toinen niinku vastapari siihen on myöskin sit se, että täällä on todella paljon niinku pehmomiehiä Suomessa, jotka ovat katkaisseet yhteyden semmoisen omaan voimaansa, joka johtuu osaksi myöskin tästä samasta ilmiöstä, että meillä ei ole ollut kulttuuria, jos me ollaan opetettu miehiä niin kuin voimakkaiksi. Vai enemmänkin, että miehet on kasvanut äitien kanssa ja naisten kanssa, jolloin se tekee sen, että nämä miehet ovat feminisoituja, ne ovat naisen kaltaisia. Ja ne on niin kuin pahempia. Ja sitten ehkä vielä viimeisen sanon se, että meillä on myöskin se, niin kuin mitä nyt sitten feministit sanoisivat, toksisessa maskuliinisuudessa, niin on semmoinen äärimaskuliinisuuden kulttuuri myös, missä on niin kuin liikaa aggressioa voimaa, mutta mä kokisin, että se on kyllä silti kaikkein vähiten, että meillä on enemmän se ongelma se, että ei ole yhteyttä tunteisiin, ei ole yhteys luovaa voimaa, vihaa, aggressio, seksuaalisuuteen. Jep, mutta eikö se näy tosi selkeästi, että on niin kuin kaksi semmoista isointa arkkityyppitraumaa, että joko meillä on tämmöinen väsykkämies, tai sitten meillä on niinku semmoinen tough guy. Mutta se välimaasto on aika niinku. Joo, ja tuohon kysymykseen, mitä Miska kysyi tuosta, jos menee takaisin siihen, että mitä aukko on tullut täyttäen, tai oikeastaan me varmaan kaikki tullaan täyttäen sitä samaa aukkoa, ja puhutaan tosi isosta monisyisestä asiasta. Ja mä näen sut sellaisen niinku liekkinä ja soturina, mikä tulee tuomaan sitä soturivoimaa tänne. Ja tulee ei pelkästään tietenkään tuomaan sitä soturivoimaa, vaan sä tuot ikään kuin sillä kulmalla sitä paljon muuta ja sitä pehmeyttä ja näin poispäin. Ja itse koen, on ymmärtämättä ollut äärimmäisen herkkä aina. Ja tällainen herkkyys ja kyvyttömyys
puhua, ilmaista tunteita, ymmärtää edes tunteita. Kun mä oon päässyt siinä polulla eteenpäin, niin mun intohimo on ollut tuoda miehille sitten taas sitä kosketuspintaa, rajapintaa niihin tunteisiin. Että se on ihan ok olla välillä ihan paskana ja pyytää apua. Mutta ei tietenkään myöskään niin, että puhutaan pelkästään tunteista ja näytetään pelkästään se meidän haavat, vaan meidän pitää olla jämäkkiä. Meidän pitää näyttää joskus myöskin, että hei, mä seison tässä ja tuossa on ihan tarkkaan se raja, mitä ei ylitetä. Mutta varmaan tullaan kaikki ikään kuin saman soppakattilan ääreen. Me laitetaan ne omat mausteet vähän eri järjestyksessä ja täytetään niin kuin varmastikin se sama tyhjät. Ja tässä on kyllä niin kuin, siinä on monta kulmaa, miten voi tulla täyttää sitä. Mitäs Miska, sä itse? Sama kysymys sulle. Joo, no mä uskon, että meillä on kaikille joku semmoinen, me niin kuin NS overläpätään, mitä sä sanoit suomeksi, me niin kuin overläpätään monessa asiassa, mutta joo, varmasti mulle se, ja mulla on puhuttu paljon arkkityypeistä tässä tämänkin näiden päivien aikana ja tälleen, niin joo, kyllä selkeästi se isoin niin kuin tyhjiö, mitä mä tuon, on niin kuin kehoyhteys, terve aggressio, soturiarkkityyppi, niin kuin se terve maskuliinisen niin kuin kehollisen voiman omistaminen. Et se on niin kuin jotain, missä mä uskon, että mulla on ehkä eniten annettavaa. Ja sitten se on kombossa siinä, että hei, sydän on silti auki. Että se ei ole niin kuin sydän on auki. Jep. Ja mä vaan nauran, kun tuolla kuuluu piipat. Mutta joo, kyllä. Mitä sä näet sitten, että mikä se on semmoinen haava suomalaisessa miehessä, joka estää niiden omistamassa sitä aggressioa, kehollisuutta, sitä voimaa? Mistä on kysymys? Miksi sitä on niin paljon? Joo, hauska se heittää pöydälle, koska seuraava vittu, mitä mä olisin heittänyt pöydällä, olisi toi, kun sä sanoit mun mielestä eilen mielenkiintoisesti siitä, sä oot tutkinut paljon jungilaista psykologiaa ja työskennellyt perhekonstellaatioiden kanssa, ja mun mielestä sä sanoit jotenkin resonoivasti siitä, että niin kuin kollektiivinen, tai mitä sä nyt sanoitkaan, mutta jotenkin, että trauma mieslinjassa, se pysyy niin kauan, kunnes joku kohtaa sen, että me annetaan se aina eteenpäin, kunnes joku kohtaa sen. Oikein, se on näin? Kyllä, se on juuri näin. Tämä on niin kuin perhekonstellaatio perusajatuksia. Jep, niin kuin varmaan sille aika tyhjentävä vastaus tuohon on se, että meiltä puuttuu linja meidän isiin ja meidän isoisiin ja meidän esi-isiin. Ja ei ole ollut ketään näyttämässä, että miten ilmaista terveellä tavalla. Miten niin kuin, ja monella, niin monella ihmisellä, miehillä ja naisilla on niin paljon huonoja kokemuksia siitä, että maskuliininen voima aiheuttaa tuhoa tai vahinkoa. Se satuttaa, se alistaa, se on tyranninen. Niin totta kai se on helppo ymmärtää, että jos noi on ihmisten yleisimpiä kosketuspintoja siihen energiaan, niin totta kai on ymmärrettävää, että meillä tulee sukupolvimiehet, jotka sille, että mä en halua olla toi äijä. Mä en halua olla aggressiivinen. Mä en halua olla voimakas, koska mä näin, mitä mun isä teki. Mä tiedän, mitä mun isoisä teki. Mä aion olla superkiltti, superpehmeä ja supermukautuva, koska mä en halua olla toi äijä. Mut sit me kaikki varmaan ymmärretään, että sit me mennään niinku toiseen ääripäähän, joka tulee niinku täysin erilaisen arsenaalin kanssa ongelmiin. Silleen. Ja. Niin ja tuosta mun mielestä sitä hienosti kuvasit tuossa sitä, että kysymys on niin kuin kontrolloimattomasta aggressiosta. Ja se on ehkä se yksi asia, mitä me ollaan tässä tekemässä, tai mitä sä teet, jos tässä puhutaan soturiarkkityypistä ja siitä, niin kuin, että sä astut siihen omaan voimaan, niin että voitko sinä olla kontrollissa? Että voiks mä olla vihainen raivoissani ja silti kontrollissa? Ja sitten tietysti toiset ottaa sen kulman siihen, että et voi olla, että mä mieluummin en kosketa omia tunteitani, vihaani, raivoani lainkaan, vaan mä oon pelkästään pehmeä ja mukava ja kiltti. Mitä se tekee miehelle, kun se on pelkästään pehmeä, mukava ja kiltti? No,
ensinnäkin se ei tule saamaan paljon aikaan, right? Et puuttuu semmoinen niinku vihan ja aggression ja päättäväisyyden kautta tuleva voima, että hei, tämä on mitä mä haluun ja mä meen ja mä teen sen todeksi. Et tulee se, niinku, se termi, mitä me koinattiin meidän viime podcast-vierailuissa, löysänakki-energia. Ja sitten meille tulee tämä epidemia, jotka ei osaa pitää rajoja, jotka aiheuttaa vahinkoa sillä, että ne antaa vaikka esim. Oman naisensa kävellä itsensä yli ihan miten vaan, vasemmalta, oikealta, keskeltä. Ja ei naisetkaan halua sitä. You know, mä oon niinku jatkuvasti puhelussa miesten kanssa, jotka silleen, että hei, mä en osaa pitää rajoja ja kaikki ihmiset mun elämässä niinku suuttuu mulle, koska ne on silleen, että hei, me ei saada susta kiinni. Kuka helvetti sä oot? Silleen, että totta kai naisilla menee esim. Hermot. Että jos ne voi työntää ja tehdä ihan mitä vaan, niinku, koska naisilla on luontainen impulssi testata, right? Se on primitiivinen DNA-koodaus, että naisen pitää testata, että hei, niinku, pidätkö sä sun rajat? You know, meillä on niinku miljoonien vuosien koodaus, jossa niinku, lisääntymisen kannalta naisen on ollut hyvin tärkeä tuntee, että sä pystyt niinku, ensinnäkin pitää itsestäsi huolta, mutta abisti myös hänestä, koska raskana oleminen on hyvin haavoittuvainen tila. Sitten lapsesta. Ja sitten jos you know, on tämmöinen termi kuin paskatesti, joka on silleen, että okei, hei, mä teen jotain vähän epäkunnioittavaa tai vähän epämukavaa, mä vähän sohasen suolta, mä koitan vähän kontrolloida suolta, mä vähän käsken sua. Ja musta tuntuu, että niin kuin abisinoista ei puhuttu koulussa. Tosi moni mies on silleen, ei tajuu tota ja vaan niin kuin feilaa ne testit jatkuvasti. Ja jos puuttuu semmoinen maskuliininen raami, selkäranka ja rajavetokyky ja semmoinen terve, niin kuin hei, mä näen sun bullshitin läpi. Mulla on itse kunnioitusta, niin ketä se hyödyttää? Ketä se hyödyttää, niin kuin, kuka hyötyy siitä, että meillä on löysä nakki energiamiehiä, you know, jotka antaa ihmisten kävellä niitä yli? Niin kuin, tulee suunnaton määrä turhautumista parisuhteessa, plus toinen asia, mitä tapahtuu, on mies katkeroituu. Ja naiskaisyndrooman niin kuin yksi piirre on se, että sä nielet paskaa 3 vuotta, ja sit sä räjähdät niin, kuin, niin isosti, että sä kaikkeksi olet wow. You know, että sitä settiä on niin kuin nielty ja suvaittu niin kauan, mutta sit se yhtäkkiä räjähtää. Tommosia nyt ainakin tulee mieleen. Kyllä mä voisin listata niin kuin ihan sikana lisäsettiä, että mitä huonoa siitä tulee, jos se ei pysty niin kuin, ehkä mä sanon vaan yhden lisähuomioon tuohon, että se on siis totta myös, että on naisia, jotka haluaa olla löysä nakkimies. Löysän nakin energian kanssa, jotka haluaa kontrolloida miehiä. Emme nyt sitten sanota, että kaikki naiset on semmoisia, että ne haluaa tällaisia miehiä. On myös toisenlaisia naisia. On naisia, jotka haluaa olla kontrollissa ja haluaa ottaa semmoisen klassisen maskuliinisen roolin suhteessa. Joo, kyllä on. Mutta mistä johtuu? Mä väittäisin, että on varmasti kaikenlaisia ihmisiä, jotka haluaa olla erilaisissa dynamiikassa. Kyllä. Mutta mä sanoisin tosi usein, ei aina, mutta tosi usein se johtuu siitä, että niilläkin on nimenomaan se trauma maskuliinisuudesta. Niillä on ollut nolla tai hyvin lähellä nollaa positiivista kokemusta maskuliinisesta energiasta miehissä. Ja sitten ne on silleen, että okei, okay, fuck it, nää eti handlaa tätä, mä handlaa tätä, mä kovetun, mä otan kontrolliin, mä alan johtaa, mä alan liidaa, mä alan niinku ottaa ohjiin ja ole kontrollissa ja ole voimakkaasti pitää omat rajat, koska kukaan näistä vitun miehistä ei tee sitä. Ja silleen fair enough. Ja sitten joo, voi olla, että jotkut naiset, no joillakin naisilla on semmoinen temperamentti ja se on niille luontaista, mutta mä uskoisin oikeasti, että 90 se on vaan sitä, että siellä on trauma. Ja ei ole positiivista kokemusta siitä, että joku luo turvallisen raamin, minkä sisällä tuntuu hyvältä rentoutua, droppaa se kontrolli ja olla semmoisessa pehmeässä niin kuin feminiinisessä energiassa, missä voi olla pehmeä, hoivaava, rakastava, jne, right? Obviously tosi moni nainen nauttii siitä. Ja se ei meinaa, että on pakko olla näin, se ei meinaa, että niin kuin toi hyvä lisäys, se ei meinaa, että me kerrotaan, että okei, tää on nyt niin kuin joku dynamiikka, mihin kaikki, niin kuin ahdas muotti, mihin kaikki mitä mahtuu, ei. Mut siellä on jotain, mitä mä sanoisin, että siellä on jotain, mikä on tosi luonnollista suurimmalla osalla ihmisistä, mistä iso osa ihmisistä nauttii ja iso osa ihmisistä on käsittänyt sen väärin, koska niillä on traumaa ja siinä on se lukko.
Tuossa on pala. Joo, tuli kun kuuntelin teitä jonkunmoisen tovin tuossa, niin tuli muutama semmoinen juttu kenttään. Joo, tuossa viimeiseksi, mitä Miska sanoi tuosta, että me ollaan menty kauas siitä ikään kuin, jos sanoo, maskuliinin pyhimmästä tehtävästä, ymmärryksessä siinä, että hei, että meidän pyhin tehtävä on antaa turvaa ja suojaa rakkaudelle ja rakkaudelle kasvaa. Mm. Ja tavallaan sitten taas nämä viha, aggressio, tällaiset, niin nehän on kollektiivisesti pidetään, että ne on pahoja, ne on huonoja, ne on negatiivisia tunteita, ei niitä saa näyttää, ei niitä saa olla. Ja muistan itsekin ensimmäisen kerran, kun ymmärsi sen, että kun tuli aggressio ja vihapintaa, ja sitten mä istuin sen kanssa yksin, enkä lähtenyt purkaa sitä kenenkään, vaan lähenkin niin kuin purkaa sitä tekemiseen, keholliseen tekemiseen. Ja sitten kun huomasin, että vitsi, tää virta muuten, niin kuin, tää vie, tää saa aikaan. Ja se oli äärimmäisen, niin kuin, äärimmäisen päräyttävä hetki. Ja luulin, että tavallinen mies voi olla hyvin kaukana niin sit yksinkertaisesta asiasta, että hei, tämä viha ja aggressio, tämä on sitä, mitä me koetaan itse asiassa joka päivä. Ihan joka päivä. Ihan joka päivä me koetaan monta kertaa vihaa, koska se on perustunne. Ja sitten se, että okei, mä voin valjastaa tämän. Yeah. Monta kertaa se on se meidän tapa toimia, se on vuodattu kanssa syvälle. Me oksennetaan se jonkun päälle se paska. Mm. Eikä me osata ottaa se haltuun. Jep. Kyllä. Sitten erittäin hyvä pointti. Mulle tuli semmoinen juttu mieleen, että kun me lähdettiin alleviivaa sitä, että hei, että niin kuin, me ei kerrota, että tämä on niin kuin, me ei koeteta vahvistaa tämän muottia, right? Ja mulle tuli vaan niin semmoinen mieleen, että kun niin kuin ilmeisen moni ihminen on allerginen niin kuin näille asioille, missä me puhutaan, ja joillekin jutuille ehkä mitä niin kuin puhutaan vaikka miestyössä, niin, joo, joku semmoinen uteliaisuus heittää tuo aihe pöydälle siitä, että okei, missä se menee se balanssi siinä, tai miksi jotkut ihmiset triggeröityy siitä, että me tarjotaan jotain niin kuin, tapoi olla, right? Koska jotkut on silleen, että niin kuin, en mä tiedä, saatsikin, vaikka. Joo, kyllä mä kuvittelen saavani kiinni ja muistan tämän meidän aamukeskustelun siinä, kun Miska oli saanut taas someen uuden heitterin. Oli käyttänyt aika paljon aikaa ja energiaa. Se heitteri. Se heitteri siihen, että niin kuin, seuraa Miskaa, ottaa sen kirjoittamia juttuja ja sitten tehdä omaa niin kuin Insta-sisältöä siitä, että miksi Miska tekee sitä ja tätä ja tätä ja tätä ja toi väärin. Sitten mäkin mietin sitä, että mikä tätä ihmistä, niin kuin, mikä on hänen niin kuin motiivinsa siinä. Niin kyllä mä niin kuin ajattelisin, että tämä menee osaksi siihen, mitä sä sanoit tuossa alla, että ihmisillä ei ole kokemusta positiivisesta maskuliinisesta voimasta. Ja se positiivinen maskuliininen voima on niin kuin triggeröivää, koska siinä on sellainen tietynlainen, mä voisin sanoa niin kuin penetratiivinen energia, että mä tuun sun tilaan, kun mä sanon jotain, mitä mieltä mä oon jostain asiasta. Mun mielestä tää on niin kuin paskaa. Niin sitten se myöskin, me tullaan siihen tilaan, että me sanotaan jollekin näin, niin se tarkoittaa, että jos hänen esimerkiksi elämänsä on niin kuin rakentunut sen päälle, mitä me esimerkiksi ns. Tuomitaan, tai sanotaan, että mun mielestä tämä ei ole hyvä juttu, niin se on, he voi ottaa sen niin kuin hyökkäyksenä heidän niin kuin elämän tapaa kohtaan, ja sitten sieltä tulee tietysti vastahyökkäys, että hei, et Miskaa perseestä, Miska sitä ja tätä. Et sit me ollaan niinku se maskuliininen energia mun mielestä, se luo jonkun sortin rajoja tänne maailmaan. Ja sitten varsinkaan, jos mä seison sen takana, että mun mielestä tämä asia menee näin, niin sitten siinä tarkoittaa myöskin, että osa asiat ei mene näin. Ja sitten jos ketään on jonkun sortin sidoksia niihin, niin se herättää tunteita. Jep. Joo. Ja tuo on sellainen asia, mitä mä itse ehkä haluan kanssa harjoittaa jotenkin, että okei, miten voi puhutella jotenkin kutsuvammin niin kuin ehkä sitä miesryhmää, miksei naisryhmääkin, jotka on niin kuin,
jotenkin pakkiintunut sinne, jotenkin, että ei tarvitsisi jotenkin jatkaa sitä tai ainakaan vahvistaa sitä polarisointia. Ja mä pakko myöntää, että kyllä mä myös teen sitä, you know, mä heitän läppää feministeistä ja mä niinku, kyllä mä tiedän, että mä välillä myös provosoin silleen puolitietoisesti tahallaan, en täysin, mut anyway, you know, että mä saatan niinku heittää läppää feministeistä, TMS, tälleen. Mut joo, olisi jotenkin siisti, pystyy rakentamaan enemmän siltoja. Joo. Mut se oli hauska huomio, että pakko heittää vielä tästä heitteristä. Et nyt niinku oman nahkaan kovettunut sille hyvällä tavalla sen verran, että mä pystyin hymyilemaan, mä olin se, okei, okay. Jollakin heräsiä sikan tunteita. Mä oon itse asiassa viettämässä äijinkaan viikonloppu. Mä en aio edes lukea näitä. Mä sanoin, että okei, okay, have fun. Ihmiset saa todellakin olla ihan mitä vaan mieltä. Silleen, että mä en allekirjoita mitään sensuurikulttuuria. Silleen, että niin kuin, talk your shit. Tai antakaa teidän kritiikkiä. Kaikki on fine. Että mä en lähde niin kuin... Joo, musta oli siisti huomata. Se oli iso tyynä. Silleen, okei, okay, mä oon jo tottunut tähän. Silleen, että siitä vaan. Mut niissä huomasitko sen jälkeen, me tehtiin vähän paddyworkia, vähän potkittiin ja... hakattiin säkkiin, niin sulta lähti kyllä aika paljon sitä niin kuin poveria siihen, niin että se voi olla, että se hiukan meni ihon alle ja sitten se purkautui siihen meidän harjoituksessa, jos me käytettiin kontrolloitua vihaa, ja sä sait siihen sikan energiaa siitä. Mä en tiedä, musta tuntuu, että mulla on aika, anyway, aika paljon tultaa. Joo, kyllä mä tiedän se grillaa, mutta joo, me oli hauskaa kyllä bad workin. Mutta esimerkki omaisesti just tolla tavalla, että tavalla olisi voinut lähteä. Jokainen on vastannut Suomessa tunteesta, että okei, toi provosoitu. Mä lähden niin kuin vastaamaan siihen. Mm. Okei, mä oon ihan tyyni. Ja jos musta on jotain, niin mä voinkin tehdä vaikka tietoisesti nyt jonkun kehollisen jutun. Vaikka vielä sillä intentiolla, että jos musta on jotain, mä puran sen tähän tekemiseen. Jep. Mä uskon, että me voidaan paljon läsnä olemampia miehiä kaikille ihmisille meidän elämässä. Meidän kumppaneille, meidän lapsille. Jos nyt osataan päästellä välillä, niin you know, mä uskon, että on semmoista kaaosta meidän kaikkien sisällä ja semmoista niinku turhautumista, niin kuin se sanoi, että me tunnetaan näitä päivittäisellä tasolla, niin sille, että hei, voisiko olla hyvä idea, että me kollektiivisesti niin kuin miehinä löydettäisiin paikkoja, jossa me todennäköisesti keskenään miesten kanssa, vaan miesten kanssa, tehdään juttuja, jos me voidaan päästellä sitä ulos, vähän niin kuin imuroida meidän tunnekenttä, niin kuin kerran kaksi viikossa imuroida meidän tunnekenttä, imuroida meidän aivot, boom, tulla takaisin meidän perhetuloa, tuolla läsnä, pystyy niin kuin reguloimaan meidän omaa hermostoa, meidän tunnekenttää silleen, että kun pikku Veetillä tuossa meidän lapsella tai whatever, you know, meidän pikku Tiina tässä tai you know, meidän lapset, niillä on tunteita tai meidän nainen, ihan kuka vaan, että me pystyttäisiin olemaan vähän tyynempiä, vähän vähemmän reaktiivisia. Niin silleen, jep, terve aggressio. Mites hei, mulla on Terolle kysymys tosta, koska sä mun mielestä kuvasit, Miiska, tuossa äsken sitä, että mitä tapahtuu urheilumaailmassa. Ja Tero on siis ollut pitkään mukana urheilumaailmassa. Ja mä oon miettinyt semmoista, että se on niinku terveimpiä paikkoja miehen aggressiolle on se on niinku joukkueurheilu. Että se niinku tietyllä tavalla... Ei ehkä niin kuin tietoisella tasolla sitä mietitä sillä tavalla, että se aggressio menee siihen urheiluun, mutta kumminkin käytännössä se menee siihen. Haluatko sä tiedon vähän kuvata sitä, että kun sä oot ollut pitkään siinä urheilumaailmassa, niin mitä sä niin kuin nyt näet tällainen tietoisena miehenä nyt, kun sä oot enemmän läsnä, sä pystyt niin kuin peilaamaan sitä. Miten se on se urheilumaailma ja se aggressio ja viha niin kuin mennyt sun elämässäsi silloin, kun sä oot ollut nuorempi? Joo, eihän sitä tullut mietittyä. Tai ymmärretty siitä silloin oikeastaan niin kuin yhtään. Mutta joo, se oli itsellekin semmoinen, koska olin niin kuin kyvytön ymmärtää niitä tunteita, niin kuin tuossa sanoin jokun aikaa, niin se oli mulle niin kuin kyky purkaa stressiä ja purkaa sitä, niin kuin purkaa tavallaan aggressio, joo. Ja sehän on niin kuin loistava niin kuin hiekkalaatikko, tuommoinen niin kuin urheilumaailma, purkaa sitä ja ilmentää sitä, mutta... Sitten taas, että kyllähän siellä on todella paljon sitten taas sitä vääristymää ja sitä ääripäätä ja sitä toksisuutta. Että ihan voi sanoa, voi itsekin katsoa niin kuin peiliin, että monasti tuli tehty juttu, että mä en kunnioittanut esimerkiksi sitä vastapuolen kaveria, vastapuolen miestä, mikä siellä oli, vaan tuli oltua rotta, tuli oltua ilkeä. Ja jälkeenpäin on niin kuin huomannut, että itse asiassa tätä on muuten aika paljon yhä edelleenkin tuolla. Että täällä on hyvä pelikenttä, missä me voidaan purkaa ja ilmentää sitä fyysisyyttä, tavallaan sitä aggressioa, mutta yhä edelleenkin niin moni ei niin kuin näe sitä, että meillä puuttuu se kunnioitus
tavallaan semmoinen niin kuin tasavertaisuus. Toi on ihan yhtä tärkeää, toi kaveri. Ja toi on tuolla tekee itse asiassa samanlaista duunia, ja me voidaan kilpailla, että kumpi meistä on parempi tai kumpi voittaa. Mutta sitten siellä on, niin kuin, ei tietenkään kaikessa. Kyllä se elää yhä edelleenkin hyvin vahvasti semmoinen, että siellä ei ole sitä kunnioitusta välttämättä niin kuin pitäisi olla. Ja. Mistä sinulla olisi johtuva? No yleisesti ottaen mä sanoin sen, että tietoisuuden tasosta. Ei me olla riittävän tietoisia niin kuin siitä, että sä oot Miska yhtä tärkeä kuin mä, että sä Viljami oot yhtä tärkeä kuin mä. Mä en ole teidän yläpuolella, mä en ole teidän alapuolella, mä oon tasavertais. Luuletko, että jos miehet sais enemmän kannustusta ja enemmän nähdyksi tulemisen kokemusta muilta miehiltä, alkaen varmaan isästä, että olisi eri lailla. Mä mietin, että jos miehillä olisi täydempi olo ja jotenkin nähdempi ja rakastetompi ja jotenkin oman itsensä arvo olisi vähän korkeampi, niin... Se on varmaan yksi tärkeä niin kuin aspekti. Että mä sanoisin, että aitous on niin kuin ihan ytimessä. Että sä oot tavallaan niin kuin aito, sä oot sinut itses kanssa. Sä tiedät, kuka sä olet. Ja kun sä menet vaikka sinne urheilumaailmaan, niin sä oot sielläkin se. Okei, tää on tämmönen maailma. Ja tää voisi helposti mennä niinku tohon rooliin, että tää pitää olla helvetin kova. Mm. Tää pitää olla vaan kova. Ja vaan se hyväksytään. Jos sä menet sinne aitona ja tulee vaikka jossain matsissa tappio, niin sä voit näyttää, että nyt sä oot ihan paskana. Nyt sattuu. Niin jos sitä ei sallita siellä, sun pitää peitellä itseäsi, niin kuin ihan ytimessä on mun mielestä semmoinen, että olet aito. Mä oon itse ajanut itteni joskus burnouttiin. Ja mä oon ajanut siihen sen tähden, että mun luonne on aika perfektionistinen. Edelleenkin mä tykkään tehdä asioita hyvin, mutta mulla on niin kuin karjoutunut paljon sit pois. Ja tavallaan niin kuin tässäkin asiassa se, että nykyään mä koen, että se perfektionismi on sitä, että ihminen pystyy olemaan niin kuin joka paikassa oma itsensä. Että se on niin kuin sitä todellista luonteen jalostamista. Että sä menet mihin vaan, sä oot aina oma aito itsesi. Se on todellinen perfektionista, mikä ei koskaan laita, hei nyt mä laitan tämän naamarin päähän, kun mä menen tonne. Okei, nyt mä menen tonne, mä laitan tämän naamarin päähän. Niin tolleen niin kuin vähän kauemmas, jos menee, niin se aitous on musta kaiken. Ja eikö se ole tosi meidän missio ytimessä niin kuin rakentaa maailmaa, mikä kannustaa miehiä ja poikia tuohon vähän enemmän? Koska onhan se nyt selvää, että jos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-vuotiaana, jos sä saat aina näpeillesi jollain tasolla, kun tässä tulee ne kaksi koodausta niihin kahteen niin kuin trauma-arkkityyppiin, että joko susta tulee se väsykkä tai susta tulee se kovis. You know? Että koska poikia näpäytellään sormille, kun ne on vaikka liian aggressiivisia tai kilpailullisia, tai jos ne näyttää tunteita, riippuu millaiset vanhemmat tai millaisia aikuisia sen ympärillä on. Ja noi on molemmat semmoisia ahtaita muotteja, mihin miehiä ajetaan kovaa, right? Että joko susta tulee semmoinen, että älä itke vitun nössö, tai älä oo noin räväkkä, tai niinku, älä oo noin voimakas. Että toi on se vitun kahden tulee välissä. Toi on niinku, you know, mä oon syntynyt vuonna 95. Noin ne kaksi tulta, minkä välissä mä koen, että mä oon elänyt. Ja tää on itse asiassa yksi rikkaus meidän bossissa. Mä oon syntynyt vuonna 95. 85. 72. No niin. Eli me tullaan niinku kaikki, meillä on niinku, jep, vähän eri ikäpolvi. Okei, toi mun kokemus, kahden tulen välissä. Mitä se ei? Mitä viestei maailma antoi sulle, kun sä olit lapsi, nuori, kasvomies, sun aikakaudessa, joka oli en huomattavasti enemmän? Joo, toi... No mulla on kosketuspinta nimenomaan siihen. Tietysti kaikilla meillä on oma tarina tai omat tarinat ja omat polut, mutta semmoinen niin kuin puhumattomuus tunteista ja tämmöinen niin kuin tunteiden näyttäminen, herkkyyden näyttäminen, se on heikko. Jotakin voi näyttää, se on ok. Jotakin pitää peitellä, koska se ei ole ok. Ja ehkä semmoinen yksi kans, mitä koen, että liittyy vahvasti tuohon niin kuin omaan taipaleeseen, omaan siihen aikaan, mitä on
elänyt, niin se on hyvin paljon ollut niin kuin suorittamista. Että maskuliini on suorittanut. Ja semmoista mallia on niin kuin ollut tosi paljon, että pitää suorittaa, pitää tehdä ja pitää tavallaan olla siihen pintaan kosketuksissa vähän niin kuin pelkästään. Ja sit se menee helposti semmoisessa robottimaiseksi niin kuin överiksi. Ja sit taas mä oon niin kuin jollakin tavalla vastapaidon tohon kasvanut ympäristössä, jossa ollaan koitettu tosi paljon tukea niin kuin mun nähdäkseni vähän semmoisia feminiinisiä puolia musta, että kun tukee sitä mun niin kuin vapaata ilmaisua ja sitten on ollut kaikennäköisiä taidejuttuja ja mistä mä oon tosi paljon tykännyt siis laulamisesta, musiikista ja tällaisista. Mutta sitten mä oon jotenkin jäänyt miettiä sitä, että kun mä niinku koen, että mä oon aika kilpailuhenkinen esimerkiksi luonteeltani ja sitten myöskin niinku jollakin tavalla aika niinku semmoinen kova, että sit kun mun lähtee se kilpailuhenki liikkeelle, niin sitten sieltä lähtee semmoinen tosi semmoinen voittamisen himo ja semmoinen. Ja se on ollut mulla niinku lapsena jo. Mutta sitten mä oon jotenkin tajunnut, että sitä on niinku, sitä ei ole tuettu sitä puolta mussa. Ja koska se on ollut varmaan pelottavakin ja ymmärrän mun vanhempi, että he on ensimmäisen aallon feministejä, niin ne eivät ole ehkä ymmärtänyt sitä, että poikalapsella saattaa ollakin vähän erilainen temperamentti kuin heillä. Ja sitten mä oon jäänyt siitä niinku sit semmoisen tietynlaisen tyhjiöön, että koska siihen ei annettu raamia siihen, niinku siihen tietynlaiseen maskuliiniseen energiaan, kilpailuhaluseen ja myöskin semmoiseen se tiettyyn dominoivuuteen, mitä mulla on niin kuin persoonassa myöskin. Kyllä. Saanko sanoa vielä tuohon kilpailuviettiin? Muista, mulla kävi sillä tavalla, että joku hetki ala-asteijässä, se oli ikään kuin joku oli saattanut niin kuin katkaisijan ylös, ja semmoinen kilpailuvietti niin kuin syntyi, tai se syttyi ihan älyttömän voimakkaasti, ja ensin mä menin vaan futiksen kanssa kentälle, koulun nurtsille, ja mä potkin sitä. Mä saatan olla monta tuntia. Mä potkin, pallo meni maalin ohi tai yli naapurin pellon, ja mä vaan aina. Sitten tuli ihan älytön semmoinen kilpailuvietti synty. Ja sitten jossain kohtaa se meni vähän överiksi. Siis kaikki kilpailut, niin kuin korttipeleissä lähti. Mä olin aivan täysin hellan koukkuna kuumana, jos mä hävisin. Sitten jossain kohtaa kun menin naimisiin, niin kumppani, sillä ei ollut mikään kilpailu vielä. Se oli ihan sama, niin kuin, että voittaako se vähän. Ja mä olin ihan niin kuin, että mitä ihmettä niin kuin on. Se oli äärimmäisen hyvä niin kuin peili, että okei. Että joku voi niin kuin olla, että ei mikään kilpaileminen, niin ei se liikuta niin kuin yhtään mitä missä. Se oli hyvä niin kuin kasvu huomata, että se kilpailu vietti, siinä on niin kuin hyviä puolia, mutta sitten välillä voi olla myöskin niin, että okei. Tässä on nyt niin kuin tämmöinen leikki meneillään ja ei tässä tarvitse mennä niin tosissaan. Mutta hei, mä voisin napata tuosta kiinni ja kysyä Miiskalta yhtä juttua, kun puhuttiin tästä nyt miehen aggressiossa. Ja sitten, jos on niin kuin topikkina tai aiheena dominointi. Ja mä en puhu niin kuin dominoinnissa, että me täytyy nyt välttämättä dominoida suoraan jotain muuta henkilöä. Mutta sä oot kirjoittanut siitä jotain Insta-juttuja myöskin, niin voitko sä kuvata sitä vähän, että mitä sä ymmärrät, että mikä on semmoinen drive dominoida? Mistä on kysymys? Joo. Mä oon alkanut hahmottaa sitä asiaa niin, että esensissä niin kuin dominointi on sinänsä niin kuin neutraali asia. Että se on vähän niin kuin kirves. Se voi tehdä sillä pahoja juttuja, tai sitten voi hakkaa sillä halkoja, tehdä sillä hyviä juttuja. Niin samalla dominointi on neutraali asia, että esensissä mä koen, että se meinaa sitä, että sä pystyt niin kuin voimakkaasti niin kuin vaikuttaa sun ympäristöön. Esim. Jos on joku vallitseva tila, joku vallitseva, miten asiat on, että sä, vaikka sanotaan nyt, se voi olla niin kuin, mikä se olisi joku hyvä esimerkki. Sanotaan, että sä oot sun sukulaisten kanssa. Ja kukaan ei oikeasti vaikka jaa jotain itsestään ja kaikki on joku ilmapiiri, mitä sä kelaat, että ei palvele yhteistä hyvää. Jos sä otat ohjista kiinni ja vaikka omalla esimerkillä viet keskustelun johonkin haavoittuvaisempaan ja niin kuin päättävästi oot silleen sun pääsisällä, että nyt me mennään tänne.
niin sä oot just dominoinut sitä yhteistä tilaa, joka on ilmeisen hyvä asia. Mä oon ammatiltani, mä coachaan miehiä. Mitä mä teen, kun mä miehen kanssa puhelussa, joka ei usko itteensä? Mä uskon siihen. Ja sit mä dominoin meidän yhteistä kenttää. En silleen, että nyt kuule jävä, nyt kuuntele ja nyt sä teet näin. Ei. Toi on kömpelöä, tosta puuttuu nuanssia ja toi on tyranniaa. Miten mä dominoin tilaa on, mä näen siinä tilanteessa miehen korkeimman potentiaalin, minkä aidosti tunnen. Mä täppään siihen, mitä mä pidän totuutena, mitä hän ei vaikka pysty näkemään. Ja mä pidän sen, ja mä pidän mun jalat maassa, ja mä en osta hänen paskaa. Ja mä ohjaan niin kuin hienovaraisesti se oikeaan paikkaan, mutta toskin mä dominoin tilaa. Okei, sit lisää. Nainen lähtee vaikka tunnetripille ja kellaan, että nyt on maailmanloppu ja mua ei rakasteta ja kun asiat on huonosti ja sä et välitä musta. Mitä mä aion tehdä? Onko mä vittu ostaa sen niin kuin todellisuuden? En. Vaan mä dominoin meidän yhteiskenttään. Dominoinko mä mun naista? En. Mutta mä dominoin meidän yhteiskenttään. Mä oon sydänaukinen dominoiva mies, kun mä penetroin sen kentän, että sä oot rakastettu. Susta välitetään ja sä oot turvassa. Mä en lähde sille tripille, vaan mä dominoin meidän kenttään. Sitten on myös kaikkea niin kuin dominointi osuu myös primaleihin niin kuin juttuihin, kuten seksuaalisuus ja sillä voi leikkiä ja vahvistaa polariteettia ja vahvistaa esim. Omaa maskuliinienergiaa ja naisen antautuvaa energiaa, feminiinienergiaa, right, että tuossa on tasoja, mutta tuossa. Mä niin kuin ajattelen, että sä oot just sen juurella, että mikä sai nyt saa ne ihmiset rikkeröitymään, kenestä sä puhuit, että toi on yksi semmoisista isoimmista haavoista se kontrollin ottaminen, että joku toinen ottaa kontrollin ja vie sen johonkin suuntaan asian, vaikka se voi sitten sanoa niin kuin dominoinniksi, mutta se, että käytännössähän se on, niin kuin, no jos puhutaan arkkityypistä, niin kuningasarkkityypin, sillä on joku visio, sulla on joku visio tai toisesta miehestä tai sun naisesta, että joku asia tarvitsisi olla jollakin tavalla, ja sä otat sitä, että mä otan hei kopin tästä ja mä vien sitä tuohon suuntaan. Ja sitten tietysti fakta on se, että totahan käyttää sairaasti niin kuin hyväksi, tai tuota energiaa, millä ollaan käytetty, niin kuin, tai tuolla energialla ollaan satutettu tosi paljon ihmisiä, naisia, lapsia, miehiä, joka onkin sitten, mitä me niin kuin kannetaan tässä sitä niin kuin taakkaa harteillamme, että miehet ovat käyttäneet valtaa väärin. Mutta se ratkaisu ei ole sitä, että sitä ei käytetä lainkaan, vaan sitä, että sitä käytetään vastuullisesti, kypsästi. Jep. Tietoisesti. Jep. Ja kelatkaa nyt vaikka nämä haavat, mistä me puhuttiin äsken, mitä kaikki niin jakoo omilla tavoillaan niin poikuudesta. Mieti, jos meillä olisi ollut balansoitunut niin kuin isä, joka olisi uskaltanut ja olisi ollut kykenevä niin kuin tuomaan sen ripauksen dominoivaa energiaa, että hei, mä pidän mun pojasta huolta. Mä pidän huolta, että niin kuin kaikki tämä ulkopuolinen paska ja vaikka se paine tuolta, että hei, sä et saa itkeä, tai se paine tuolta, että hei, sä et saa olla, niin kuin, sun lajityypillinen käytös ei saa niin kuin, tapahtua. Niin mieti, jos meillä olisi niin kuin, sellainen isä, joka olisi silleen, että se niin kuin, penetroi sen kaiken paskan läpi, ja esim. Luo meille sen turvan, että hei, sä saat. Sekin on dominoiva energia, se on kuningas energia. Eikö se ole? Joo, mulla oli siinä eilen, tai halusin jakaa tähänkin sen eilisen. Joo, pakko heittää respektiä meidän isälle ton kommentin jälkeen, joo. Eilisen toivottavasti. Eilisen yhden jakamisen, mikä liittyy tähän hyvin vahvasti, mikä jännittää mua tosi paljon, mutta se vaatii multa dominointia ja hyppäämistä siihen energiaan. Puhuin siitä, että haluan kutsua mun isän puolen miehet koolle, missä on äärimmäisen paljon häpeää, missä on äärimmäisen paljon kyvyttömyyttä kohdata tunteita, varsinkin kohdata epämukavia tunteita, niin haluan kutsua heidät koolle kohtaamaan aidosti ilman alkoholia, kohtaamaan ehkä sisällä olevaa vihaa, tehdä jotain aika simppeliä juttua, mikä tiedän, että se menee niin kuin syvälle. Mutta koen, että se jännittää ihan hitosti ottaa se rooli, kutsua koolle, viedä se maaliin. Eli se vaatii tosi niin kuin isoa dominoivaa energiaa. Ja sitten taas sillä, että niin kuin mun on se karvat pystyyn, kun mä mietin sitä, että koska mä oon kuitenkin elänyt tietenkin tässä sukulinjassa, mä tiedän, siis, ja
isällä on siis 9 veljeä ja yhteensä niin kuin 15 sisarusta ja on niin kuin on sedät ja heidän lapset ja lapsenlapset ja lapsenlapsenlapsetkin ehkä. Niin jos kaikki täysikäiset miehet, meitä voi oikeasti olla siellä niin kuin monta kymmentä. Että se ei ole vaan niin kuin, että meitä on 8 tai meitä on 10, vaan siellä voi, mä en osaa sanoa, mutta siellä voi olla niin kuin oikeasti muutama 10 ukkoa. Ja se on mulle myös semmoinen, niin kuin, se on jollain tavalla myöskin initiaatio oikeasti niin kuin mennä tuommoisessa niin kuin dominanssiroolissa johonkin vähän jännittävämpään kuin se, että okei, täällä on 10 ukkoa, ketkä on tullut tänne omasta halustaan. Noi, jos kertoisi kaiken, että hei, tulkaa koolle, tehdään tämmöisiä juttuja, kuinka moni tulee? Ei ketään. Mun pitää vielä niin kuin juoniin vähän niin kuin, että hei, että tämmöinen juttu ja tarjoilut on hoidettu ja haluan pitkästä aikaa kokoonnutaan. Ja kela miten hyvän esimerkin me just kaikki saatiin kuulla siitä, että mitä hyvää maailma voi saada, jos meillä on sydänaukisia miehiä, jotka on kykeneviä dominoimaan. Kela, ootko sä miettinyt, minkälainen efekti tuolla voi olla? Okei, sinne tulee 10 miehiä. Ootko sä miettinyt, kuinka monen 100 ihmisen elämään tuolla efekti ja niiden lapsiin? Ja niiden kyllä, lapsiin. Kyllä. Ja se vaatii, se tulee vaatii sinulta ihan hitaasti. Ja mä kunnioitan sinua ihan jumalattomasti, että sä aiot tehdä ton. Ja se tulee vaatii niin sitä, koska siellä tulee olemaan niitä äijiä, jotka haluaa ottaa ryypyn, tai ei halua puhua, tai mitä ikinä vastustuksia, ja se tulee vaatia sinulta sen kuningas energian ja arkkityypin sen, että me mennään tänne. Ja se ei ole semmoinen kontrolloiva tyranninen, me mennään tänne pää kii, vaan se on semmoinen, että mä näen vision, ja mä haluan viedä meitä sinne. Ja sit siinä visiossa on niin kuin se juttu myöskin, että parhaimmillaan, että jos puhutaan niin kuin kuningasarkkityypistä ja johtamisen taidosta, niin vision pitäisi olla niin viehättävä, että ihmiset tekee sen vapaaehtoisesti. Että se, niin kun ne seuraa sitä, että jollakin tavalla se kommunikoidaan, että visio, että tämä on oikeasti hyvä, että ihmiset tulisi vapaaehtoisesti. Mutta sitten siihen tulee taaskin myöskin se, että on tiettyjä asetelmia, missä vapaaehtoisuus on niin kun suhteellista, esimerkiksi niin kun lapsikasvatuksessa ja muussa. Et mulla tulee mieleen tuosta, mitä Tero jakaa, että mä ohjaan poikani jalkapalloreenejä. Ja se on just semmoinen, että missä mä otan niinku tiettyä dominoivaa roolia. Et esimerkiksi mä pidän huolta, että ketään ei lyödä tai potkita, mikä on niinku mun mielestä aika selkeä. Ja mä puutun siihen, jos semmoista ilmaantuu tai kun sitä ilmaantuu, ja mä lopetan sen. Tää loppu nyt. Että visio tässä jalkapallotreenissä, että me pelataan jalkapalloa. Ja mun ei tarvitse niin kuin siellä tietyllä tavalla dominoida sitä tilaa muuta kuin silloin, kun me mennään sen vision ulkopuolelle. Ja se visio tässä kohtaa, että olisi kivaa kaikkien pelata jalkapalloa. Niin sitten se, että se, mä ajattelen sitä, että se dominointi on semmoista myöskin, että sitä, se on niin kuin minimum necessary force, eli minimivoimalla. Ja kun kaikki asiat menee hyvin, niin me ei tarvitse turhaan lähteä keulimaan siitä, että minä olen tässä johtajan roolissa ja minä teen sitä ja tätä ja tota ja mä päätän kaikessa, että mitä mikromanagerointia, vaan se, että me tarvitaan siihen kontrollointiin tietty visio, että me ollaan menossa johonkin suuntaan ja sitten kun me poiketaan siitä, niin sitten me täytyy korjata sitä suuntaa. Jep. Kyllä. Hei, ukot. What's up? Mua kiinnostaisi sellainen juttu, että mikä on ollut teidän elämässä niin kuin sellainen kulminaatiopiste tai paikka, mistä te olette miehenä kasvaneet kaikkein eniten? Onko se Miska ottaa ensi kopi vai? Meillä on 2. Saa. Sitten kun mä ostin yksisuuntaiset liput Ausseihin, pari tonnia mun nimeä ehkä, 2-3 tonnia mun nimeä, ensin maailman toiselle puolelle ja en pelkästään selviytynyt, vaan kukoistin. Hommasin työpaikkoa, joudun käyttää skillejä, joudun kehittää mun kyvykkyyttä, joudun kehittää mun kommunikointiskillejä, että mä saan työpaikkoja ja opin juttuja ja jne. Ja tuolla mä olin 20-vuotiaana maailmalle ja mä kasvoin ihan sikan. Tämä oli niin yksi initiaatio mulla. Et mä menin tonne ja mä pystyinkin olla se, että hei, mä en ole enää pikkupoika. Mä pärjään omillani,
pärjään ilman Kela-tukea, pärjään vieras maassa. Boom. Itseluot, mutta ne on aika paljon. Mä pystyn saamaan paikallisen Aussi tyttöystävän. Itse luottamus nousi vielä vähän lisää. Jene. Toi yksi. Tosi iso. Toinen on menossa parhaillaan. Mun isä sairastaa syöpää. Ja hoidot lopetettiin 3 viikkoa sitten, koska länsimaalainen lääketiede ei enää pysty tarjoamaan mitään vastauksia. Tämä oli tässä. Ja nyt on semmoinen hoitovaihe nimeltä palliatiivinen hoitovaihe, mikä meinaa sitä, että hoidetaan kipua ja koitetaan tehdä loppuelämässä mahdollisimman mukavaa. Mutta mun isä on matkalla pois täältä. Ja eilen mä pystyin sanoa mun isälle, mä olin vierailemassa hänen luona. Hänellä tällä hetkellä menee ihan hyvin, suhteellisen vähän kipuja, pystyy niin kuin... Hän on myös positiivinen ihminen ja uskomaton ihminen. Ja edelleen pystyy nauttimaan elämästä ja on sinut tämän tilanteen kanssa. Respect. Ei pakene mihinkään, on hyväksynyt tilanteen jene. Mä hengaan hänen luona ja mulle tuli vahva impulssi niin kuin jotenkin auttaa hänen sydäntä vahvistamalla tietoa hänelle, että hei, kun sä lähet, niin kuin asiat tulee olemaan täällä hyvin. Ja mä huomioin, että mä oon niin liikuttaa mennä tänne. Mä pystyn sanoa hänelle silleen, että hei. Että sit kun sä kuolet, niin mä pidän huolta. Mä pidän huolta äitistä. Ja mä pystyn sanoa hänelle silleen, että hei, sä oot antanut mulle niin kuin kaikki, mitä mä tarviin. Ja loput mä oon löytänyt itse. Ja mä en tarvii sulta enää mitään. Mä laitoin mun käden hänen sydämelle, hän makasi siinä hänen sängyllä, semiheikkona. Mä laitoin käden hänen sydämelle ja mä olin silleen, että sä voit relaa. Ja mä en tarvii sulta enää mitään. Ja sä oot antanut mulle kaiken. Ja sit kun sä lähet, niin mä haluan, että sä tiedät, että meidän perheen suhteen sä voit olla... Sä voit olla valmis lähteä. Sä oot antanut enemmän kuin tarpeeksi. Mä oon valmis kantaa soihdun tästä kunnialla. Mä tuun pitää näistä ihmisistä huolen, jotka tulee leviämään, kun sä lähet, jolloin ehkä osittain vielä pää hiekassa sen suhteen, että sä oot kuolemaisillaan. Ja mä sanoin hänelle, että sit kun sä kuolet, mä en tuu yllättyä. Mä kohtaan todellisuutta jatkuvasti. Mä tiedän, mikä on tilanne. Ja mä tiedän, että ei sulla enää hirveästi aikaa. Ja mä oon valmis. Mä oon jalat maassa. Jokainen päivä on lahja. Jokainen päivä on jotain, mistä olla kiitollinen. Syvästi. Mut sit kun sä lähet, mä en ylläty. Niin kun mulla on jalat maassa, mä handlän. Sä voit relaa sen suhteen. Perhe on mintis. Okei? Vittu, me itkettiin. Yes. Me itkettiin. Mä sanon tämän, koska mun isä on ollut... Mä oon oppinut häneltä tämän, että mä uskallan tehdä näitä. Mä pystyn tehdä näin. Mä pystyn itkeen. Hän on näyttänyt mulle mallia, että on ok omata niin kuin pehmeä puoli sussa. Ja niin kuin tajusin silleen, että kuin monelle toi ei ole totta. Että pystyy vaikka itkeä oman isän kanssa. Ja mä niin kuin sanon hänelle tosi usein, että mä rakastan sua, me puhutaan flaamia. Mut niin kuin sanon, että haukani, tai jos kun me puhutaan, jos mä sanon enku. Anyway, silleen, että mä pystyn sanoa noin sanat, ja mä oon kuullut ton, niin kuin, mä oon saanut ton tuen mun isältä aina. Ehkä mä en tiedä, niin kuin, kuinka paljon sekin on vaikka vaikuttanut mun elämään, mä oon aina saanut niitä sanoja silleen, että hei, mä uskon sua, mä rakastan sua. Niin kuin, mä oon tässä, mä oon saanut mun isältä silleen. Siinä on upea mies, niin kuin respect. Mutta toi, siirtymä riitti siitä, että nyt on viimeistään aika muuttuu pojasta mieheksi, viimeistään nyt. Mun isä on lähdössä, obviously, erittäin raskasta mun äitille, on erittäin niin kuin rakastuneita ja yhdessä ollut, ties kuinka monta 10 vuotta. Niin
Mä näin sen. Ja mä haluan jakaa vielä yhden jutun. Mä oon tunnistanut itsessäni, tää on ollut yksi semmoinen paikka, mikä on hävettänyt mua. Että mä oon helposti ennen mun äitin seurassa, mä hypän vähän mennyt takaisin sit taantunut teini-ikäiseen miiskaan, joka triggeröityy. Jotenkin triggeröityy äitille näin viime aikana niin nollariitaa niin kuin, you know, tämän asian myötä. Jotenkin mä oon hypännyt sellaiseen rooliin, että okei, nyt on mun vuoro, niin kuin, nyt on mun vuoro niin kuin olla sulle läsnä. Nyt on mun vuoro, niin kuin, nyt aletaan pikkuhiljaa vaihtaa rooleja, että I got you, mä pidän susta huolta, sä voit nojaa muhun. Mä en tuo sun harteille ongelmia, mä otan sun harteilta ongelmia. Nyt mä oon niin kuin muuttunut aikuiseksi tuon mieheksi mun, myös mun äitin seurassa, mun isän seurassa, siskon seurassa. Se on super iso siirtymä mulle. Kiitos. Hei, kiitos tosi paljon Miiska, kun jaat. Ja sitten kun me ollaan tästä juteltu ja ollaan oltu tässä B-projektissa ja tässä meidän miesten ryhmässä, niin vaikka tämä ei vastaa kyllä Tero kysymyksiä millään tavalla, mutta et se on niin arvokasta, kun me mennään eri paikoissa miehinä, että voidaan olla toistemme niin kuin tukena. Ja vaikka mun isä on vielä täällä näin, toivottavasti on pitkään vielä, mutta nyt kun mä oon Miiskan kanssa ollut tässä niin kuin prosessissa, kuunnellut Miiskaa, tukenut Miiskaa, niin mä oon sillä, että ei hemmetti, että toi on mulle edessä, että mä voin valmistautua nyt jo siihen ja niin kuin ottaa sen askeleen nyt jo, että meidän yhteinen projekti on antanut ihan sika paljon nyt jo, vaikka me ei mitään festivaaleja ole pidettykään, vaan se, että me eletään sitä, mistä me puhutaan ja mitä me halutaan niin kuin tuoda miehille. Että se on niin respektit siitä, että jaat ja niin kuin oot sinä. Ja just toi, siksi miehet tarvii miehiä. Mitä sulla on? 3 lasta. Kaikki on about lentänyt melkein ihan niin kuin pesästä. No siis, nuorin täyttää tänään 18. Videon nauhoitushetkellä. Joo. Sekin oli sellainen niin kuin kolahti. Se liikautti jotain eilen mussa. Niin kuin ymmärtää se, että hei, nyt ne on kaikki itse asiassa täysikäisiä. Joo. Mun pointti se, että niin kuin, okei, sä voit saada mun peiliä tai että sä pystyt oppii jotain, koska mä käyn tätä läpi. Mut sit okei, sulla on niinku, sä oot hoitanut jo homman, sä oot niinku in the trenches, sä oot niinku keskellä sitä, ja obviously mä haluun lapsiin. Mä okei, mulla on 2 isää mun lähipiirissä. Mulla on 2 veljeä, mulla on 2 mun brouseista on niinku mua eellä jossain, ja mä voin oppia niiltä. Silleen, että lahja. Kiitos. Ja sit sama toi niinku, tää peilipinta, mitä sä käyt nyt, niin tulee itselle takaisin peilautua, että miten kiitollinen mä saan olla, että mulla on edelleen isä. Hänelläkin on ollut haasteet terveyden kanssa ja on ollut epätietoisuutta ja on ollut operaatios, mikä oli aika kriittinen ja kaikki tällä hetkellä hyvin. Just se, että saa olla valtavan kiitollinen joka hetkessä, mutta tässä, miten hienoa sitten taas huomata tollaisia, koska kiitollisuus on kuitenkin, niin kuin, jos sä koet kiitollisuus, niin ei kauhean paljon parempaa fiilistä ole. Kiitos siitä, vaikka sä käyt raskasta asiaa, oot teillannut mulle sitä, miten kiitollinen mä saan taas sitten olla. Tässä mikä meidän suhde, meidän tilanne on. Just näin, joo. Ja tosta mä heitän vielä hiton, toi on kipeä juttu tajuta, että mun isä ei tule näkemään mun lapsen. Mulla ei tule olemaan niinku, mulla ei tule olemaan isää, sit kun mulla on lapsi. Ja joo, se on kans ihan helvetimainen prosessi, joka liittyy tuohon isän menettämiseen. Mä oon nyt se viimeinen tyyppi. Mun takan ei oo ketään muuta kuin mun veljet, jotka, ja ei nekään ultimaattisesti ota sitä painoa mun harteille samalla lailla ikinä. Mun on pakko kehollistaa se tyyppi, että mä oon se rivin viimeinen. Mä oon se viimeinen tyyppi, jonka luo tullaan, ja mun takana on vaan joku korkeampi voima. Ja brossit saman linjalla, mutta ei ketään fyysistä ihmistä oo enää, joka on niinku, että siellä ei oo enää daddyä. Mun on pakko olla se, myös itselleni ja kaikille muille. Ja se on aikamoinen siirtymä liitti. Ja helvetin pelottavaa ja niin kuin ollut tajuta jossain näissä kohdissa, kun on aika paljon niin kuin asiat meneillään omassa elämässä ja kasvuu ja tajuta sille, hei, koska ei, mun isä, ei, en mä enää kuormita häntä.
obviously mä kuormitan mun äitiä. Mä oon nyt jo omaksumassa sen, että nyt mä oon linjan viimeinen tyyppi. Itselleni ja kaikille muille. Ja siinä on jotain, mä tunnen semmoista tervet ylpeyttä, että okei, mä oon kasvanut tohon pisteeseen, että mä voin omaksua ton rooli. Ja se on helvetin palautua. Haluatko Viljami vastata kyssäriin? Otan pieni tauko tähän väliin. Jatketaan sen jälkeen. Joo. Oh, we're back. Mä vaihtin paikkoja. Mun pakko sanoa, että mulla on ihan sikana rennompi olo, koska nyt mulla on tilaa. Oli koko ajan sellainen olo, että mikki oli ihan oudosti. Nyt mä sanoin, okei, nyt mä voin hengittää, nyt mä voin liikkuu. Mä näen kaikki helposti, mikki on tässä. Mulla on rennompi olo. Ja mulla on myös rennompi olo, kun mä käytin laittaa saunan päälle. Podcastin jälkeen saunaa, mitä meitä peuran sisäpaistii tulossa. Mitä muuta? Peuran kulmapaistii ja mä ajattelin, että laitetaan sitä uunikaaliin. Sodan kaali nyt, kun kaali on niin jees. Pakko mä sanoa, että mulla on rennompi olo, kun pääs vähän tuntee. Pääs vähän itkeä. Mä tajusin, mä oon tosi usein, niin kuin, mä pääsin mun tunteisiin, pystyn itkeä. Niin kuin mies eessä, ihan vaan, kenen vaan eessä, retriiteillä jne. Kaikki äijät, jotka on käynyt munkaan retriiteillä. Mulla on aina itkenyt jossain kohtaa retriittiin. Mutta mä en ole ikinä itkenyt internettiin. Mä en ole ikinä itkenyt silleen, että se päätyi johonkin. Mut se on tärkeä. Ja no se on tärkeä, koska me puhuttiin siitä, että jos miehelle ei ole mitään malleita, mitään niinku esimerkkejä, miten voi olla. Ja mut varmaan nähdään aika usein esimerkiksi härkäisenä soturina ja puhun kamppailulajeista ja kaikkea vastaavaa, ja mä oon niinku höngin. Se on, hei, jaa, mulla on tää puoli. Mutta se oli hyvä kysymys, kiitos. Se on tärkeä initiaatio. Internetissä itkeminen. Mut hei, haluatko Viljami kertoa, mikä on sun paikka, hetki, katalyyttipiste, missä oot eniten kasvanut miehenä? No toi varmasti, voin palata kaikkein eniten siihen poikani syntymään. Se on niinku ollut semmoinen. Ehkä mä voisin avata siitä vielä jotain, että mä olin sitä ennen tätä tajuamista, niin kun, tai sitä, että kun mulle kerrottiin, että mulla on tuossa poika, niin mä oon pitkään harjoittanut erilaista niin kun itse tutkiskelua monessa eri paikassa ja suunnassa. Ja mulla oli todella kirkkaasti se mielessä, että meidän psyyken pohja rakentuu suhteessa meidän omiin vanhempiin ja meidän lapsuuden perheeseen. Et sitä, mitä mun vanhemmat heijastaa, se on se pohja, mistä mä kasvan. Ja se niin kun tajuaminen siitä, että mä olen se pohja mun pojalleni, niin se laittoi semmoisen niin kun ihan jäätävän niin kun vastuun taakan mun harteilleni. Niin kuin kasvaa ihmisenä ja sitten myöskin kasvaa miehenä ja kasvaa isänä. Ja sitten mä myöskin tajusin sen, että se ei tapahdu niin kuin itsestään. Että tämä ei ole niin kuin semmoinen, että tämä on niin kuin yksi asia, että nyt mun poika syntyi, nyt minä olen isä. Vaan ei vaan, että se on niin kuin semmoista jatkuvaa kasvua isäksi ja jatkuvaa kasvua niin kuin vastuulliseksi huoltajaksi. Ja sitten samaan aikaan heijastaa sitä, että mulla on niin kuin vaimo, jos mä oon yhtä lailla, niin kun, en mä vastuus mun vaimosta, mutta et mun pitää niin kun, mun pojalle peilata sitä, että millä tavalla mä oon suhteessa naiseen. Koska mun poika oppii siitä, että millä tavalla mä oon suhteessa mun puolisoon tai sit suhteessa mun ystäviä kaikki. Eli se, niin kun se mun pojan syntymä niin kun katalysoi jonkun semmoisen niin kun uuden raiteen mun kasvulla, joka edelleen niin kun jatkuu. Koska edelleen mä näen sen nuoren miehen, se katsoo mua ylöspäin. Se haluaa tehdä asiat niin kuin mä teen. Se haluaa olla koko ajan mun kanssa. Meillä on ihan uskomaton suhde mun pojan kanssa. Ja mä oon niin kuin tosi kiitollinen siitä. Mutta se joka päivä, kun mä menen himaan, niin mä niin kuin tajun se, että jos mä oon väsynyt, stressaantunut, mulla menee hermot, niin sit mä sanon, että tää on mun pojan lapsuus, josta hän niin kuin ammentaa sitten sen tulevan niin kuin miehisyytensä. Niin se on semmoinen, että hei, you better step up. Ja se on niinku semmoinen pitkän ajan semmoinen mieheksi kasvamisen niinku polku. Ja nyt sitten toivottavasti tulossa lisää lapsia. Homma vaan kiihtyy. Ja joo,
tämmöinen niin kuin vastaus sun kysymykseen. Se on kommentoinut. Hieno vastaus. Tämä on. Minusta upea, että sä otat noin, koska on aika ilmiselvää, että kaikki isät ei ole ottanut ihan noin vakavasti. Niin kuin respect. Joo, mä... Saksikin. Ei todellakaan kaikki ole silleen, otat tota noin niin kuin... Silleen, aah, lapsi, okei, okay, no, aah, aah. Voi taas joku kasvatuskirja, no jos ees. Ja siis mä en itse asiassa ihan varma, että minkä takia mä otin sen niin vakavasti, mutta jotenkin musta tuntui, että siitä tuli semmoinen niin kuin... Niin semmoinen niin kuin jäätävä syvä vastuun niin kuin viitta mun päälle. Ja sit se oli niin kuin, se tuntui ensiksi ihan super niin kuin vaikealta ja semmoinen niin kuin tosi paljon ahdisti se, että mitä mä niin kuin teen, että millä tavalla tämä, niin kuin, tämä homma menee. Ja sit jossain kohtaa mä olin sillä, että kyllä, minä kannan tämän vastuun. Ja sitä mä oon tehnyt sen jälkeen, että se on niin kuin ollut... Mä en itse asiassa kyllä en tiedäkään, että hyvä huomio. Mä en tiedä, mistä se tuli, että miksi mä otin sen niin tosissaan. Mutta tota, mä otin ja tässä ollaan. Joo. Joo. Ennen kuin heitän Terolle tai ennen kuin jatketaan, mä haluan heittää niin kuin sen yhteyden. Niin kuin toi maskuliininen laatu, mistä me puhuttiin, toi visio, kyky dominoida, kaikki toi. Niin se sanoi aika tärkeä avainsanan niin kuin vastuunkantaminen. No niin kuin kolikon kaksi kääntöpuolta, mä sanoisin jotenkin, että jotta, niin kuin, mun olisi vaikea kuvitella ketään ihmisryhmää, niitäkin, jotka triggeröityy eniten, jotka ei haluaisi, että on enemmän miehiä, jotka haluaa ja pystyy kantaa vastuuta. Right? Jotta me saadaan se, niin me tarvitaan toi triggeröivämpi, pelottavampi laatu, mistä puhuttiin aina. Word. Word. Yeah. No niin, heitäänkö me sitten Terolle tässä on kysymys? Ah, kiitos kun tuli pallo takaisin. Oli vähän, oliko siinä joku semmoinen oma härkä ojassa? Ja toi... Kova sanonta. Itse asiassa voisi kyllä, voisi sillä tavalla mennä tuohon, samalla tavalla tuohon niin kuin omien lasten syntymään, että kyllähän niin kuin se... Mä oon ollut 25, on syntynyt ensimmäinen lapsi ja se niinku räjäytti niinku kaiken uusiksi. Silloin mä sanoisin, että se räjäytti niinku tässä ihmisyydessä kaiken uusiksi. Enkä mä silloin oikeastaan ymmärtänyt sitä sillä tavalla niinkään peilata sen niinku maskuliinilinssien läpi tai niinku sillä lailla isän linssien läpi niin kuin ehkä sitten, kun tuli kans eka poika. Mutta vaikka ne lasten syntymät on ollut valtavan niin kuin ilon, riemun, ihmeen, kasvun hetkiä ihmisenä, miehenä, niin kyllä mun täytyy nostaa se kuitenkin se, että se hetki, kun just tämä meidän iltatähti on ollut tulon päällä, mä oon elänyt sellaista ääriraskasta aikaa, ollut viittavailla burnoutissa, ollut masentunut, mulle ei muisti pelannut, mä en niin kuin handlannut. Jos mä laskin silmälasit jonnekin, niin mä en muistanut niin kuin 2 minuutin päästä, mihin mä jätin ne. Olin tosi ylikuormittunut ja ajauduin sitten burnouttiin. Vielä siinä oli niin kuin liian ylpeä hakemaan apua, myöntämään, että hei, nyt mä oon romuna. Mä niin kuin pidin liian kovaa kuorta päällä. Ja sit mä jäin vuorotteluvapaalle sen 1-vuotiaan pojan kanssa. Ja 4 kuukautta olin hänen kanssa kotona. Menin takaisin töihin. Oli vähän niin kuin siinä soturissa, että nyt ollaan, niin kuin, nyt ollaan kunnossa. Kyllä tämä tässä niin kuin kääntyy. Sitten sain kasvaimen lahjaksi maailmankaikkeudelta vasempaan lonkkaan. Ja se laittoi mut niin kuin polville. Silloin mä niin kuin luulin, tai mä en tiennyt, että mä tulin siihen, sen kysymyksen äärelle, niin kuin, että hei, että voiko tämä loppua nyt? Mitä jos tämä loppuu nyt? Ja mä kysyin, niin kuin, että mitä mä oon tehnyt? Ja sitten huomasin yhtäkkiä, että eihän sillä ole merkitystä, vaan mitä mä oon jättänyt tekemättä.
miksi en mä uskaltanut niin kuin sanoa mun läheisille, että mä rakastan teitä. Miksi mä uskaltanut vai koskettaa sanoa isäni, niin katsoa silmiin, että hei isä, mä rakastan sua, mä tosi kiitollinen sinusta. Ja se on ollut sitten, se proseduuri oli mulle semmonen niin kuin katalyytti, mikä kasvatti mua miehenä kaikkein eniten. Ja sitä kautta mä pääsin käsiksi siihen, niin kuin, että hei, että kannatellaan ja sulotaan kaikki sisällä, suoritetaan ja näytetään, että kaikki, mun on kaikki hyvin ja mä handlaan tämän. Ja sen ohella on myöskin se olemuspuoli mussa, mikä haavoittuu ja mikä voi niin kuin pyytää apua. Nyt mua pitää kannatella. Ja sitten kun mä ymmärsin, että hei, että itse asiassa tämä, että mä kannattelen ja mä annan suojan, mä annan turvan, ja sitten kun mä kaipaan apua, mä pyydän sen ja mä näytän sen heikkouden, niin se antoi mulle niinku semmoisen äärimmäisen niinku boostin, niinku ymmärtää, että hei, että tämähän on niinku koko paketti. Et jos mä voin näyttää kaikki puolet itsestäni, niin vau, wow, tämä on niinku todellista vahvuutta. Tämä on todellista, niinku, tietottavaa todellista soturia, mikä näyttää myöskin silloin, että nyt on miekka tuossa kyljessä, nyt muuta sattuu. Voiko sä Jeesalta ottaa pois ton miekan ja voiko sä tyrehdyttää ton haavan? Se oli pitkä pätkä ja äärimmäisen niin kuin, nyt se on mun kaikkein arvokkain arre. Silloin se oli maailman kamalin asia, kun lääkäri soittaa, että hei, istu alas. Nyt on semmoinen juttu, että sut löytyi kasvain ja mitään ei tiedetä, mikä laatuinen se on. Nyt vaan kiireelliset jatkotutkimukset on paikallaan. Se oli kaikkein pahin asia mun elämässä. Ja nyt se on kaikkein paras, koska se muutti mun suuntaa aivan täysin. Enkä varmasti olisi teidän kanssa puhumassa niin kuin mistään näistä jutuista ilman sitä. Se on mun arvokkain jalokivi, mikä on tuolla taskussa. Kyllä se on ollut mulle semmoinen, että on saanut kasvaa ihmisenä, mutta on saanut eritoten kasvaa miehenä kaikkein eniten. Mulla tulee mieleen tosta se, että miten nyt tässä miestyössä harjoitetaan, just se, että me tullaan esille niiden haavojen kanssa ja sitten kun me pystytään niitä työstämään, jakamaan, käsittelemään, niin niistä tulee voimavaroja. Mutta se on pitkä tie, se ei tietysti tule ihan helposti, mutta se kuulostaa just siltä. Joo, ja sitten tuossa on vielä se, että mä oon huomannut niin kuin 30-vuotiaat miehet, 40-vuotiaat miehet, 50-vuotiaat miehet, niin siinä on niin kuin tosi isot käpit. Esimerkiksi ne mun ikäluokan miehet, ne, että kun niiden pitäisi tulla niiden haavojen kanssa esille, niin se on ihan hiilalla. Siellä on niin paljon niin kuin se kovempaa kuorta sen sipulissa, kun mennään 40-vuotiaisiinkin. Että siinä on tosi, tosi iso käppi. Mä oon tullut mieleen tämmöinen, että oikein tämmöinen yleinen ajatus, mitä nuo kuulee, että niin kuin pojat kasvaa miehiksi haasteiden alla tai paineen alla. Tai ylipäätään, että miehet kasvaa paineen alla. Miehet hiloutuu miehiksi, upeiksi miehiksi paineen alla. Sä se syö. Sä apsihan niin kuin leveä apsasit kovaa. Mä olin muissa kuolemassa. Mä leveä kovaa. Niin tuossa on taas tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä, että tuo väite taitaa olla aika paikkansa pitää. Ja sitten, mä voin mennä tästä ihan mihin suuntaan, mutta yksi on se, että liian turvallinen, pehmeä ja helppo yhteiskunta ajetaan. Niin ja Peterson ja Jungi molemmat puhuu siitä, että meissä on sisällä paljon potentiaalia, puhutaan arkkityyppisistä potentiaaleista, mutta ne ei ilmaannu ennen kuin niillä on niin kuin myöskin tarvetta. Että me ei voida löytää itsestämme niitä osia ennen kuin tietyllä tavalla ympäristössä tulee se pakko siihen. Että me ei voida niin kuin pelkästään niin kuin vaan teoretisoida jotain, niin kuin, että jos tulisi sitten joskus sota tai joku sillä lailla, vaan se, että tietyllä tavalla se
karaiseva ympäristö on se, joka kutsuu meistä sen parhaan esiin myöskin. Ja toi on, minkä takia mä kaipaan mennä matsaamaan potkunyrkkeilyä. Niin kuin just toi, mulla on syvä kutsumus niin kuin lisää. Ja sit nämä haasteet, mitkä meillä tulee elämässä, ihmisyydessä, isänä olemisessa, miehisyydessä, mistä tahansa, niin kyllä ne kuitenkin on sitten ne kaikkein loppupeleissä niin kuin tavallaan kovimmat, mutta kauneimmat, potentiaalisimmat paikat kasvaa. Et vaikka me kui haluttaisiin, että mä haluan kasvaa, mä haluan niin kuin mennä eteenpäin, niin pääseekö sä sitten kuitenkaan eteenpäin, jos kaikki menee niin kuin tosi nätisti? Että kyllä me kaivataan, ja siihen ihmisyyteen kuuluukin varmasti. Jokaisen ihmisen ihmisyyteen kuuluu se, että meillä tulee haasteita. Mm. Ja haasteet on aina paikkoja niin kuin johonkin iso steppi. Ja tässä teemassa, mitä me just jaetaan, mun tässä ilmenee tosi kauniisti se essenssi siitä niin kuin balanssista. Että on sitä haastetta, on niitä vaikeita juttuja, mitä mä uskon, niin kuin me kaikki nyt ollaan samalla sivulla, että miehet kaipaa, että niistä edes tulee miehiä. Mutta sitten on se joku pehmeä paikka, veljet, tai joku rakastava peili, missä purkaa sitä, mihin niinku pudota sit sieltä tai mihin niinku tulla takas. Right? Ja toi on, mä sanoisin, kans tosi sen miestyön ytimessä, mitä me tehdään. On, että et sua vie äärirajoille, sua haastetaan. You know, sua myös laitetaan tilivelvolliseksi haastaa itse itseä sun arjessa niissä paikoissa, missä sillä on oikeasti väliä. You know, muuttuu paremmaksi isäksi, muuttuu paremmaksi kumppaniksi. Mutta sitten on myös se paikka, mihin tulee olla pehmeä, vaikka itkee, jota sitten taas urheilumaailmassa esimerkiksi ei ole. Et siellä on se yksi ulotteinen, semmoinen, että okei, nyt tehdään näin, nyt tehdään noin. Joo, tehdään vaikeita juttuja, joo, joku paikka, mihin tuo aggressio, mutta ei siellä päästä purkaan niin kuin täällä tasolla juttuja, mennä niin pehmeisiin, herkemmin paikkoihin. Mikä tekee meistä kokonaisia, mikä tekee meistä niin kuin ultimaattisen hyvin miehin, hyvin isiä. Kumppaneiden. Right? Koska jos meiltä puuttuu se kapasiteetti vaikka tuntea itseään, niin miten mä voin olla läsnä lapsen tunteelle tai naisen tunteelle tai teilläkään mulla. Mulla on jumisia, etäisiä ja kylmiä. Mutta se on niinku jännä että miten se balanssi löytää. Et me meidänkin niinku porukkaa tässä näin, niin meillä on ollut tosi hieno tämä viikonloppu nyt jo. Et me ollaan jaettu toistemme kanssa. Ollaan tehty haastavia juttuja ja esimerkiksi aamusti vedettiin Miskan kanssa padiworkkiä, potkittiin, lyötiin ja se oli ihan äärimmäisen hienoa. Mä pääsin käsiksi siihen, että miltä tuntuu, kun mun nyrkki lyö helvekkoon lujaa ja tämä oikeasti rikkoisi jonkun, jos olisi tarve. Mä pystyin tekemään sitä Miskan kanssa. Miska teki sama juttu mulle. Me päästiin siihen niin kuin raivoon, aggressioon, assertiivisuuteen kiinni. Ja sitten sen jälkeen me tehdään harjoituksessa, missä me puhutaan niin kuin vaikeimmista tunteistamme ja Miska jako tosi koskettava tarina se isästä tässä, että me koitetaan elää sitä myöskin tässä, miten me vaan ollaan toistemme kanssa. Me ollaan käveleviä käyntikorttia, me festenä. Mikä tämä festivaali homma just? Mulla oli jonkun ajatus tästä festivaalista, mutta mä haluaisin kuulla teiltä. Sulla taisi olla joku, kun sä kutsuit sen koolle. Joo, mulla on aika paljon. Tämä oli nyt tämmöinen niin segmeite kysymykseen teille, että miksi te halusitte tulla munkaan järkkää tätä festivaalia? Mikä siinä oli, että olitte sillä, että hei, mä haluan tehdä tätä kanssa? Joo, no. Sun visio oli loistava. Ja just se, Miska sanoi tuossa alussa, että sä oot puskenut tosi paljon yksin. Mäkin oon puskenut äärimmäisen paljon yksin. Ja jo ennen kuin mulla oli kivijalkapuoti, niin siinä mä puskin 7 vuotta tosi yksin. Ja mä oon oikeastaan 10 vuotta puskenut tosi paljon yksin. Tosi nastaa tehdä yhdessä, koska ihminen kaipaa ympärilleen toisia. Ja ei me olla tultu tänne tekemään, niin kuin loppupeleissä, ei me olla yksin tullut, me olemme tultu tekemään tänne yhdessä. Ja
itse asiassa sitten vielä se rupesi tuntumaan niin aika nopeastikin musta siltä, että hei, nyt tehdään jotakin ultimaattista Suomessa ja Euroopassa, koko maailmassa. Ja se, että me luodaan, tavallaan me kutsutaan koolle, me luodaan yhdessä kaikki työpajojen vetäjät, niin me luodaan sinne semmoinen portti, missä me voidaan yhdessä kulkea. Me voidaan kulkea sinne kohtaamaan itseämme, mutta me voidaan mennä sitten nimenomaan kasvamaan miehinä ja tulla sieltä kotiin meidän läheistemme luo parempina miehinä, moniulotteisimpina miehinä ja aitoina niin kuin uuden maailman rakentajina. Jotenkin se inspiroi mua suunnattomasti luoda sitä porttia yhdessä. Hmm. Kolme juttu. Sun vision kirkkaus ja se, kuinka kova se resonoi. Yhdessä tekeminen äijien kanssa, jota mä kunnioitan, johon mä voin luottaa. Ja kolmas. Se, että mä oon niin intohimoinen siitä, ja että mä näen niin ison aukon, mä näen niin ison kollektiivisen lukon ja haavan ja trauman ja sen, että miehet ei voi hyvin. Miehet kärsii syrjäytymistä, itsemurhia. Niin kuin pahoinvointia, mielenterveysongelmia, masennusta, ahdistusta, yksinäisyyttä, häpeää. Niin kuin meidän miespopulaat on täynnä noita juttuja. Se oli myös hyviä juttuja, ei se ole vaan niin kuin synkkää ja paskaa, mutta siellä on ne ongelmat. Ja sitten kun on niin kuin myös käynyt itse, niin kuin mun on niin henkilökohtainen yhteys tohon, niin kuin mä mies, ja mä oon struglannut, mulla on ollut isoja lukkoja ja häpeää ja syyllisyyttä mun luonnosta, siitä, että täältä löytyy voimakas libido ja seksuaalisia haluja, aggressioja tai herkkyyttä, tunteita. Että kaikki silleen, että vittu, saanko mä olla? Mä oon kävellyt puolet mun elämästä, saanko mä olla mies? Saanko mä olla kaikkea tätä, mitä mä oon? Saanko mä olla tää koktaili, monipuolinen, tulinen, tilaa ottava, niin kuin vahvan aggression omaava, niin on herkkyyteen kykenevä. Saanko mä olla tää tyyppi? Niin kuin, mä oon saanut isältä, hei, sä oot olla tämmönen, mutta come on. Kyllä niin kuin, mä haluan antaa miehille tiloja, missä saahan olla omi itseämme, saahan kasvaa, saahan positiivista peilausta, saahan tilivelvollisuutta. Ja se, että niinku, mä haluan nähdä enemmän onnellisia perheitä. Mä haluan nähdä enemmän naisia, jotka on syvästi tyytyväisiä ja kokee turvaa. Ja kokee, että niiden hermosta voi levätä. Ja mä haluan lapsia, joita voi katsoa ylöspäin niiden isää ja kokee ylpeyttä. Toi on minkä takia olen mukaan tähän projektiin. Ja mehän ei tosiaan olla tässä projektissa yksinä, että se ei ole vaan, että me kolme ollaan tässä. Että yksi osa tätä niin kuin visioa mulla oli se, että mä haluan kerätä Suomesta kaikki ne miehet, ketkä on niin kuin tämän mission mukaisesti niin kuin linjautunut, jotka haluaa auttaa miehiä olemaan voimakkaampia, selkeämpiä, enemmän integriteetissä, enemmän sinut seksuaalisuuden vihan kanssa, koko se paketti. Ja tosiaan, meillä onkin alkaa olla jo hyvä kattauskin erilaisia ukkoja. Tuleeko teille mieleen, ketäs meitä nyt muita tänne on tulossa? Syrjällä Teemu lupautui, tulee sinne. Se oli niin kuin, sen mä halusin Teemun sinne mukaan, sen takia kun Teemu on ensimmäisiä, ketä on tätä miestyöt Suomessa tehnyt. Ja kaikki respektit siitä Teemulle. No ketäs muita tulossa? Sami Ilmeri Nuora, Janne Passiniemi, ketäs muita meillä on lukossa? Kärkkäisen ukko. Joo. Sovijärven Olli ja Halmettujen Jaakko on. Tietenkin nämä kaikki nyt täytyy sanoa tälleen, että ne on alustavia. Kyllä. Alustavia, kiinnostuneita, lupautuneita. Joo. Olisiko loput sitten ylläreitä? Loput voi olla ylläreitä ja nämä kaikki voi elää vielä, mutta tosiaan niin kuin, tässä on paljon hienoja miehiä, jotka on niin kuin, mukana tekemässä tätä projektia, että se ei ole vaan me kolme. Vaan se, ja sitten myöskin varmaan, että me kaikki tajutaan sitä tässä ryhmässä ainakin, että
Meillä on kaikille joku oma pala siitä kakusta, mitä me voidaan niin kuin tarjota. Mm. Et meillä ei ole kelläkään niin kuin kaikkia vastauksia niin kuin mihinkään asiaan. Mutta meillä on kaikille silti omat sen lahjamme, että mulla on tämä lahja, mä haluan tarjota tätä. Ja sitten kun me kun meitä on enemmän kuin tämä kolme, niin hei, tällä kaverilla on tämmöinen lahja, tällä kaverilla on tämmöinen lahja. Ja ne kaikki vastaa niin kuin johonkin omaan osuuteensa siihen, että hei, täällä olisi tämmöinen haava. No hei, tämä kaveri osuukin just tähän näin. Että sen takia tämä on nimenomaan festivaali, että meillä on paljon erilaisia miehiä tuomassa erilaisia ratkaisuja, erilaisia ongelmia. Ajattele sellainen inspiroitunut mies, mikä tulee, jes, mitkä festari. Sitten tuli kuin karkkikauppaan, kun sä katsoit, nyt olisi tommosia työpajoja tarjoilta, mihin mä menen. Ai, seuraavaksi olisi tollasia. Jes, mä menen tuohon tai toivottavasti pääsin jompakumpaan noin. Äärimmäisen siisti juttu. Ja mitkä millaista yhteisöä me luodaan, kun tuolla on laumoittain miehiä, jotka kokee noita asioita, mistä me jaan yksinäisyyttä eksyksissä, puuttuu suunta, puuttuu merkityksen tuonne jene. Niin nyt yhtäkkiä sä voit ympäröidä itsestä niin kuin kymmenien, satojen miesten kanssa, jotka on samalla polulla, haluaa kasvaa, on niin kuin halukkaita ja valmiita meneen noihin paikkoihin, tutkii noita niin kuin jollain tasolla tabui niin kuin alueita silleen, että okei, me voidaan mennä kaikki näihin puoliin meidän mieheyttä ja kasvaa ja jakaa voimaa, joka herkkyyttä ja kaikkea sitä välillä. Sellainen, mikä voi nostaa esille tähän tässä vielä, mikä on ollut äärimmäisen niin kuin siistiä kuulla. Että kun mies tulee johonkin työpajaan tai istuu piiriin, niin monta kertaa on kuullut ne sanat, että mä en muuten tiennyt. Tätä just mä kaipasin. Niin se on niinku, se on nyt joku semmoinen juttu, että nyt tässä on niinku äärimmäisen iso kattaus just sitä, mitä niinku mies ei tiedä tarvitsevansa. Ja sitten niille miehille, jotka on tää miesryhmä, jotka ei vielä tiedä tarvitsevansa tätä, niin jos miesporukat haastaa sua, tai voimakkaat miehet jotenkin jännittää sua, niin sit sä varmasti kuulut, Harry, right? Mun asiakaskunnassa niin kuin tosi, tosi usein on semmosia miehiä, että niin kuin, niillä on luottamuspula toisiin miehiin, ja miestä seura jännittää. Ja kun ne on käynyt mun jutun läpi, obviously se on poistunut. Ja ne luottaa miehiin, ne luottaa omaan maskuliinisuuteen, koska se niin kuin mikä mun suhde muihin miehiin, millainen olo mulla miesryhmissä, obviously, ehkä yksi suoremmista peilauksista, että okei, missä sä meet oman miehisyyden kanssa, sun maskuliinisuuden kanssa, niin kuin sun suhde mieheyteen, obviously peilautuu niin kuin äijä porukas. Niin tää on paikka, mihin voi tulla saamaan erittäin korjaavia kokemuksia miehistä. Joo, sitten toinen homma, se mitä tuossa on myös puhuttu, kun on vastustus. On kova, niin kuin kova vastustus, että ei tonne. Ja joo, ei niin, että tietenkin pitää olla rajat, että jos on menossa, olisi tavallaan niin kuin tarjolla jotakin ja tietää, että tuolla mulla saattaa käydä niin kuin jollain tavalla huonosti, niin tietysti silloin pitää vetää rajaa eikä mennä sinne, mutta yleensähän meillä on tämmöisiä paikkoihin, missä me voidaan niin kuin aidosti kasvaa ja meitä tullaan haastamaan. Meillä tulee kova vastustus, niin sanotaan 99%, kun kokee kovaa vastustusta, että ei tonne, niin tutkikaa, pysähtykää hetkeksi, että mikä osa minussa vastustaa. Kuka puhuu nyt? Ja sitten niin mietit, että miksi mä menisin tonne, mitä on pahinta, mitä voi tapahtua, jos mä menen tonne. Ja sitten lähtee sitä kohti. Ja sitten ehkä vielä viimeisenä, jos täytyy tällä omia festivaaleja tässä niin itsekin kekuaan, niin ajatuksen myöskin se, että tämä ei ole niin yksi asia, joka päättyy niin siihen, että se meillä on se festivaali, sitten se on moro, ei nähdä enää ikinä. Et kun mä oonkin käynyt siellä Eurovision Main Gatheringissä 3 kertaa, niin mä oon löytänyt sieltä ihan uskomattomia ystäviä ja yhden ystävän, joka mä pyysin just mun lapsen kummiksi, joka on myöskin siellä, niin on tohtori Ole Bjerg tulee myöskin festivaaleille, vetää perhekonstellaatio ja Ole on mun tulevan lapsen kummi ja hänet mä oon tavannut siellä European Men Gatheringissä
Ja se on semmoinen niin kuin mun ajatus myöskin, että tämä festivaali tuo yhteen niitä miehiä, jotka ajattelee samalla tavalla, jotka on kuvitellut, että he mä oon yksin näitä ajatusten kanssa. Että me löydetään sitä niin kuin oikeita yhteisöä. Ja sitten myöskin tämä projekti ei vaan jää tähän, että meillä on kaiken näköisiä suunnitelmia, että mitä me keksitään tämän jälkeen. Että tämä ei ole vaan yksi projekti, joka loppuu elokuussa, vaan ne. Jatkuva tulossa. Vahva yhteisö, just toi. Tarkoitus on, että miehet verkostoituu ja me tullaan tekemään tämä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja joka kohtaamisesta lähtee niin kuin kaiken maailman polkuja joka suuntaan. You know, että siellä on niin kuin kymmeniä miehiä, jotka tarjoaa niin kuin lisäseikkailuja ja sitten ihan niin kuin ystävyyssuhteita ja kaikkea tapahtuvia. Me ollaan iso juttu äärellä. Mä oon tosi innoissa. Onko viimeisiä ajatuksia ennen kuin lähden klausalle? Mä voisin ehkä viimeisen ajatuksen sanoa sen, että itse on siisti olla niin kuin elossa. Ja et on mulla tämmöisiä ystäviä kuin Miiska ja Tero. Tämä on kyllä ihan uskomaton setti. Mä saan niin monta asiaa tästä. Mä tulin tänne viikonloppuun viettämään, kun oli stressaava elämäntilä, kaiken näköistä. Mä oon täällä keskellä metsää, keskellä järveä. Saaressa, kyllä. Saunomassa, avantoilemassa, syömässä niin kuin hyvää lihaa, ruokaa. Sen lisäksi mä saan tehdä, mistä mä tykkään. Mä saan olla ystävien kanssa, jotka on sitoutunut kasvamaan ihmisen. Me kasvetaan yhdessä. Ja vielä lisäksi tehdään jotain hemmetin hienoa projektia, jossa voi olla todella isot vaikutukset meidän niin kuin miehen kollektiiviin, ainakin täällä Suomessa. Massiiviset. Me lähdetään siitä massiivisesti liikkeelle. Mutta tästä niinku osuu niin monta asiaa niinku mulle niinku päällekkäin. Sitten me tehdään podcastia, mutta myös mä olen hei podcastaa, ja me saan samalla tämänkin tässä näin. Sitten meillä on vielä huomenna päivä aikaa, me tehdään kaikennäköistä muuta vielä. Tämä on niinku win-win-win tämä koko homma mulle. Ehdottomasti. Tämä on upeutu. Joo, mä oon huippufiiliksessä siitä, että kun on tehnyt niin paljon yksin, niin täällä kun me ollaan tässä 300 tämän asian äärellä, niin tämä energia on vaan niin sika paljon voimakkaampi. Ja sitten ne kaikki niin kuin meidän vahvuudet pääsee sekoittumaan. Ja tietenkin heikoillekin tulee haastatus. Ja päästään kasvaan niin äärimmäisen niin kuin äärimmäisen inspiroitu. Te olette huikea joukkoja. Äit, mä haluan sanoa jotain, mitä mä tarkoitan mun sydämen pohjalta. Mä oon jo nyt parempi mies teidän ansiosta. Jo nyt. Mitä mä oon työskennellyt 2 kuukautta ehkä. Mä oon jo nyt parempi mies. Siitä, että te ootte mun elämässä. Siitä, että mulla on miehiä, joilta mä saan uusi peilikulmia, ja jotka on joissain asioissa mua edelleen, jotka tuo jotain juttuja niin kuin vahvemmin kuin mä. Ja mä luotan, että varmaan sama. Kyllä, ehdottomasti. Early bird, liput on myynnissä. Linkki löytyy alhaalta, missä nyt sit ootkaan. Niin, voisin sen verran sanoa vielä tuossa, mikä on yksi äärimmäisen kiva juttu tässä meidän restaurissa. Okei, siellä on mahdollisesti majoitettu yhden hengen huoneeseen tai telttaan, mutta toivotaan ja kannustetaankin niin kuin siihen. Meillä on isot kimppamajoitukset, mikä on ihan äärimmäisessä hedelmällisessä myös siihen uusien niin kuin ystävyyssuhteiden luomiseen. Niin siellä on jotenkin niin kuin siistit fasiliteetit myös se majoitus ja tietenkin se atmosfääri. Niin me muuten unohdettiin hehkuttaa vielä sitä, että sitten loppuu vielä hehkuttaa. Ja missä tämä on? Milloin tämä on? Niin kuin silleen, hei äiti. Pikku juttu. Okei. Okay. Mutta siis. Momentti. Hei. Elokuun ensimmäinen viikonloppu Pieksänmäellä Partaharjukeskuksessa ja uskomattoman hienossa Hirsi-kylässä järven rannalla. Meillä on siellä mahtavat puitteet, erilaisia mahdollisuuksia majoittua. Me ollaan keskellä metsää, meillä on siellä saunat, meillä on kaikki viimeisen päällä.
ja meillä on myöskin täyshoito siellä. Meillä on aamusta iltaan seisovat pöydät, ruokaa siellä niin paljon kuin miehet jaksaa syödä. Ja meillä on 11 ruokailua torstaista. Kaikki sisältyy hintaa. Kaikki sisältyy hintaa. Kaikki sisältyy hintaa, majoitus, ruoaohjelma, kaikki early bird libyt myynnissä. Super early bird libyt. Super early. Ja jep, joo, eli on maskuliininen, ei ota actionia, älä jää istu. Ja paikkojahan ei ole niin kuin rajattomasti. Varsinkaan siis, nyt, siis mökkipaikkoja. Joo. Ja parhaat mökit menee eka. Kyllä. Okei. Okay. Noniin, nyt me ollaan tehty tämä pakollinen myynti, jos olisi. Mut hei, oli upeaa, oli hauskaa, oli tunteellista, oli rikasta keskustelua. Ja samalla päästiin vähän promoamaan meidän festareikin. Kyllä. Mut niin, alleviivaksena, tää on niinku, tää on täysin linkissä meidän kaikkien niinku visioon, mitä me halutaan tehdä elämässä ja mitä me halutaan tuoda Suomen kenttään miehille ja ihmisille. Ja nyt me annettiin sille muoto, joka on festareit. Yes. Mies 2.0. Let's go. Kiitos kuulijoille. Peace. Let's go. Hey guys, I saw a scene.